Siitä ihanasta hetkestä, kun kohta Venlat pääsevät matkaan. Venlat pääsevät hetken kuluttua matkaan ja me seuraamme tietenkin tiiviisti kisatapahtumia. Koko Jukola kylä ja myös tämä toinen Ylen studiopiste on valmiina suureen urheilujuhlaan. Tervetuloa siis meidänkin ja minunkin puolestani viettämään kesäpäivää ja koko ensi yötä meidän seurassamme. Venlojen viestissä on tänä vuonna mukana enemmän joukkueita kuin koskaan, tarkalleen 1718. Se on noin 100 joukkuetta enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Yksi suomalaisittain menestystä hakevista Venla-joukkueista on Tampereen Pyrintö. Viime vuosina Venloissa epäonnekas joukkue juhli tänä keväänä Tiiumiilan voittoa. Venla Harju, te lähdette yhtenä voittajasuosikeista Venlojen viestiin. Onko joukkueella menestyspaineita? Ei ole. Me on käyty läpi, että Venlojen viestissä, kuten suunnistuksessa, ikinä ei ole mitään varmaa ennen kuin on tulokset taululla. Että ei olla tässä viime vuosina voitettu ja nyt sitten yritetään tehdä parhaamme. Venloissa tosiaan ollut vähän epäonne, mutta Tiiumiilassa tuli voitto. Kuinka ahnaasti haette nyt tuota aika harvinaista Tiiumiila-Venlojen viesti-tuplaa? No, Tiiumiila on ihan eri kilpailu ja niin kuin tässä puhuttiin joukkojen kesken, että sieltä ei tule mitään etumatkaa meille tähän, että pitää ihan uudestaan lähteä juoksemaan. Sinä olet loistavasti palannut kilpa-areenoille äitiysloman jälkeen, mutta ylipäätään kuinka tärkeä joukkueelle tämä Venlojen viesti joka vuosi on? No kyllä se meille on ihan tietysti kesän koko kohta ja tosi jännittävää päästä juoksemaan. Kiitos. Kiitos. Yksi suurista ennakkosuosikeista on viime vuonna 4. Venloissa yltänyt Halden SK. Siellä riveissä nähdään myös viime viikonloppuna aivan loistavasti maailmankap-kautensa aloittanut Marika Teiniä. Mennään kuuntelemaan vähän hänen ennakkotunnelmiaan tämän kerran Venlojen viestistä. It's very narrow, so remember to check out in a good time before the start that you are on your own position. Kyllä meillä on Venloihin ihan semmoinen niinku voittotaistelun kykenevä joukkue. On aika paljon vaihtoehtoja, että ketä sinne ykkösjoukkueeseen otetaan, että sillä laillakin hyvä tilanne. Koko kevät vähän niin kuin treeneissä annetaan näyttöjä ja sitten meillä on erikseen katsastukset, mutta kyllä nyt itsellä on aika varma olo sen suhteen, että se ykkösjoukkueen paikka tulee, mutta on se monelle sitten noille muille naisille, niin se on tärkeä tavoite ja siinä on niinku tekemistä, että sinne joukkueeseen mahtuu. Ja, det är väldigt stor kamp för att komma på första laget i år. Det var allerede en stor kamp för att komma på första laget på Tiiumiila, som är 5 damer på laget. Men nu är det bara 4 och då blir det ända vanskligare. Men jag syns det är väldigt bra så att alla må träna bra och må visa vad de kan för att komma på laget. Haldenilla on siis valinnan varaa Venla-joukkuetta kasatessa. Vaikka Teini kuuluu joukkueen ykkösnimiin, niin yksi asia on varma. Ankkuriosuutta hän ei juokse. Riittämätön itseluottamus on vaivannut Teiniä ja eritoten viesteissä asia on vaikuttanut suuresti suorituksiin. Kyllä mä sanoisin, että se on niin kuin nimenomaan niissä viestikisoissa ja just kun nykyään on paljon enemmän sitä yhteislähtöjä takaa-ajoa, niin niissä se on ongelma, että ei saa sitä omaa kaikkea kapasiteettiaan ulos sen takia, että on vähän niin kuin mielessään jo valmiiksi luovuttanut ennen sitä loppuratkaisua. Mä en vieläkään kauhean mielellään halua juosta viestien ankkuriosuuksia, mikä on ehkä keskimäärin niin kuin suunnistajan semmoinen unelma, että pääsee juoksemaan sitä ankkuriosuutta suurviestissä ja niin kuin ratkaisemaan sen kisan. Ja mä olen yleensä pyrkinyt välttämään niitä ja juoksemaan sit niitä väliosuuksia, mitkä on ehkä henkisesti helpompia. Että tottahan sitä itsekin haluaisi niin kuin olla se, joka pystyy tekemään ne ratkaisut, eikä se, joka joutuu niin kuin pyytämään, että saanko mä juosta vähän tommosen niin kuin helpomman osuuden, koska en kykene siihen ankkurin paineiden kantamiseen. Vaikka Teiniä ei ankkuriosuudella nähdä, niin Venlan voittajasuosikkeihin norjalaisseura kuuluu. Me ei ole vielä puhuttu sillä lailla tavoitteista Jukolaan ja itse asiassa sama oli Tiiumiilaan, että ei asetettu mitään virallista tavoitetta. Että enemmän lähdetään sillä mielellä, että jokainen tekee parhaansa ja sitten kliseisesti katsotaan, mihin se riittää.
Ja, jag tror vår lag är så pass bra att vi borde vara i kampen på toppen något sted. Men det är ganska många fler goda lag och hvis det bara är fyra damer på lag är det enda fler lag som kan kämpa. Men vi vill vara på toppen något sted. I never catched you. 2016 oli edellinen Haldenin naisten voitto, niin olisiko nyt taas aika? No kyllähän se voisi olla aika, ja varsinkin kun itse sitä 2016 voittoa aika katkerasti katselin sivusta, kun olin siinä voittokamppailussa mukana. Että jos nyt sitten olisi mukana siinä jengissä, mikä voittaa. Studion ovat ehtineet ennen lähetyksen alkoa ja kisan alkoa piipahtamaan myös asiantuntijamme Janne Salmi ja Fredrik Portin, kovia suunnistusmiehiä. Otetaan teiltä heti kommentit ja kiinni tuohon Teinin kommenttiin. Hän siis todella juoksee tänään Haldenin ankkurina varmaankin viime viikonlopun hienojen näyttöjen jälkeen. Minkälainen tuo paikka on, ja Teini kun kommentoi, että itsetunto ei riitä. Janne, siihen kommentit. No joo, mä tiedän, että Marika ei ole näistä ankkuriosuuksista koskaan tykännyt. Mutta erittäin hyvä, että hän niitä juoksee, koska kyllä mä näen, että ankkuriosuus on näissä suurviesteissä ehkä paras oppimiskokemus urheilijalle, jotta hän vielä tosta pystyy nousemaan yhden pykälän, niin se saattaa vaatia sitä kovaa painetta, jonka nää tuo, niin hienoa nähdä hänet siellä. Fredrik, miten sinä Haldenin mahdollisuudet näet tänään? Niillä on kyllä tosi hyvä joukkue. Marika siinä saa ankkuroida hyvästä asetelmasta todennäköisesti. Että uskon, että tämä sopii vielä norjalaisille vähän peitteistä, vähän raskasta pohjaa paikoin myös. Että uskon, että norjalaiset joukkueet yleensä tykkäävät tästä maastotyypistä. Entäs Tampereen pyrintö? Siinä nähtiin myös Venla Harjun aika rauhallisia ennakkokommentteja. Miten heidän paineet Tiiumilan voiton jälkeen? No en usko. Mä uskon, että toisinpäin, että se helpottaa vähän. On jo yksi voitto tältä vuodelta takataskussa, ja kyllähän Tampereen pyrintö tietysti, heillä on ensinnäkin 4 todella kovaa maajoukkuetason naissuunnistajaa, ja sitten on kotimaastotyyppi, että kyllä Halden ja pyrintö, ja sitten ehkä Fredrikstad norjalaisjoukkue, millä on myöskin todella kova nelikko, niin siinä mä näen, että on suurimmat suosikit. Onko Fredrikillä lisättävää suosikkien joukkoa? Olen kyllä samaa mieltä, ja muutama hyvä ruotsalaisjoukkue siihen perään. Stura Tyynaa tulee todella kovaa, Tuve Alexanderssonin kanssa lopussa ankkuroi ja voi ottaa monta minuuttia vielä kiinni. Sitten Alfta Öösä tasainen ruotsalaisjoukkue, ja sitten myös Pohjantähti ja Parma esimerkiksi meidän omilta. Kiitos oikein paljon, päästetään teidät selostamoon, ja lähtöpaikalla alkaa jo tunnosta olla pikkuhiljaa, jokohan ja vieläköhän sinne mahtuu joukkoon Niina Vanhatalo. Täällä sitä ollaan kyllä lähtöpaikalla, ja todella tiivis tunnelma on, kun nyt naiset pakkautuvat juuri omille paikoilleen ja hetken kuluttua saavat sitten kartat käteen ja lähtevät tuonne metsään, ja varmasti erittäin vaikuttava ja näyttävä tämä startti. Tänä vuonna on niin paljon naisia rivissä. Sara Karvonen Lynxin edustajana ja avaajana, niin minkälainen tunne se on, kun tulee tähän riviin seisomaan? Jännittää joka kerta todella paljon, että vaikka useampi aloitus on takana, niin kyllä tämä on aina sellainen jänskä paikka. Tänä vuonnakin olet aloittanut jo viestejä Lynxin paidassa, ja teillä on hyvä saldo, eli voittojakin kotimaisista viesteistä, niin millä taktiikalla nyt starttaat sitten maasta? No, tämä on totta kai suurempi viesti, että täytyy mennä ihan suunnistus edellä. Toivon, että on vikkelät jalat ja tarkka pää tänään. Minkä sen on? Mitä te odotatte? No, me lähdetään tekemään ihan omaa suoritusta, ja tiedetään, että täällä on tosi tiukkaa kilpailua, että varsinaisia sijoitustavoitteita meillä ei ole, mutta omat hyvät suoritukset, niin sitten siihen suoritukseen ollaan kyllä tyytyväisiä. No Sara, olet 3. rivissä. Miten sä aiot tuosta ujuttautua? Lähdetkö heti piikkipaikalle kärkeen? Sivuun, toivottavasti joo. En ihan tästä keskellä ajatellut, mutta kyllä aika kärjessä täytyy pysyä, koska se on aika kapea tuo lähtöviitotus. Tällaisella taktiikalla Sara lähtee matkaan, ja varmasti monet muutkin naiset hetkisen kuluttua. Tästä selostamoon siellä Jussi Eskola, Janne Salmi, Åbo Svenska, Magnus Eklöf ja Fredrik Portin. Oikein mukavaa lauantai-päivää, hyvät katsojat, ja tältä se näyttää sitten tämä
Heponiemen Jukolan kylä ilmasta katsottuna ja hienossa järjestyksessä naiset ovat lähtöpaikalla valmiina. Nyt on rikottu jälleen ennätyksiä Jukolan viestissä tämän viikonlopun aikana. Yli 20 000 suunnistajaa kirmaa näihin metsiin. Toisille se on seikkailu ja toisille se on sitten armotonta mittelyä kärkisijoista ja paljon siitä väliltä ja monta tarinaa tästä viikonlopusta varmasti sitten jää kerrottavaksi eteenpäin. Lähtöpaikalla, niin kuin voitte hyvin aistia tuosta haastattelustakin, että siellä sitä jännitystä on ja varsin totisia ilmeitä on tuossa ensimmäisestä rivistä eteenpäin. Ja numerointihan perustuu viime kesän Venlojen viestin järjestykseen. Lopputulosten perusteella tämä numerointi on tehty. Viime vuonna oli Hollola Jukola ja nyt Kangasala Jukola 42. Venlojen viesti. Ja siinä näette osuudet. Ensimmäinen osuus noin 6, toinen osuus 5,5, kolmas osuus reilu 7 ja neljäs osuus on noin 8 kilometriä. Ja kokonaismittaa tälle viestille tulee lähes 27 kilometriä. Väkeä on mahtavasti seuraamassa tuossa tien varressa myös, ja siinä ihan varmasti on säpinää, kun naiset lähtevät painelemaan tuota lähtöviitoitusta, alkuviitoitusta kohti K-pistettä. Tie ei ole järin leveä. Näette, että siihen kuitenkin 10 naista mahtuu rinta rinnan, mutta sitten kun lähdetään kamppailemaan ja mittelemään niistä kärkipään sijoista, niin ei siellä sovi kyllä yhtään jarrutella ja hidastella ja arpoa. Joo, ei kyllä. Tuossa on tärkeää päästä heti hyviin asemiin ja sinne kälitä on tehty kyllä hienosti nyt, että siinä on tommonen selkeä rako aina 100 joukkueen välein, joka toisaalta aiheuttaa sen, että tuolta takarivistä, josta joskus on noustu aika lähellekin kärkeä, niin siellä ollaan nyt monta 100 metriä taaempana ja sieltä joutuu kyllä sitten puskemaan lujaa, jos aikoo tonne 100 joukkoon vaikka nousta. Niin, sieltä muuten jälkipään lähtiöille tulee paljon enemmän matkaa. No näin se menee vähän niin kuin noissa isoissa hiihtokisoissa, niin samanlainen pelin henki, mutta täällä on vielä vähemmän ehkä niitä ohituspaikkoja tulee sitten tuossa, kun metsään lähdetään. Siellä helposti kuitenkin mennään tiettyjä uria pitkin, niin. Mutta mielenkiintoista nähdä, millaisia nousuja sieltä isoilla numeroilla tänään aloitusosuudella nähdään. Kyllä, ja nämä meidän asiantuntijamme Janne ja Fredrik ovat myös laatineet tämän suosikkilistan. Voitte nähdä sen Ylen nettisivuilta. Top 10 suosikit ja sitten siihen perustelut vielä, että miksi juuri näin tämä lista on muotoutunut tähän kuosiin. Tampereen Pyrintö numero 23 voitti siis Tiiu Miilan, on täälläkin ihan varmasti vahva. Numero 15 Halden Esko, norjalaisjoukkue, todella väkevä nelikko heiltä. Myös Fredrikstad SK numero 22, tuo on siis se top 3 joukkueet tuolla listalla. Alfta Ösa, Stura Tuuna, SK Pohjantähti, IFK Göteborg, KV, MS Parma ja nostetaan sinne Nydalen, CFK Lidingö, UK Kåre, Lynx ja monia muitakin voimme hyvin nostaa. Ja tuossa näette sitten ensimmäinen TV-rasti on 2,5 kilometrin kohdalla, toinen vajaan 4 ja sitten 5 ja 5,5 kilometrin kohdalla. Ja myös seuraamme GPS:n välityksellä tässä koko viikonlopun ajan sitten suunnistajien etenemistä tuolla metsässä. Hetken kuluttua tuo vaikuttava startti nähdään. Janne Mononen on meidän kameramiehemme, juokseva kameramies. Timo Mikkola on sitten toinen juokseva kameramies. Ja heillä tää on sellainen viikonloppu, että siinä kilometriä tulee, vauhtia saa pitää. Todella hoppu on noilla miehillä tämän viikonlopun aikana ja näin pystymme myös seuraamaan hyvin tuolta metsästä sitä vauhtia. Ja se on vaikuttavaa kerta kaikkiaan. Puolen minuutin päästä koittaa lähtö Venlojen viestissä. 1721 joukkuetta on siis ilmoittautunut tähän Venlojen viestiin Kangasala Jukolassa.
Naiset säntäävät matkaan. 42. Venlojen Viesti pääsi vauhtiin. Ja hienolta se jälleen näyttää. Juhlava tunnelma. Maailman suurin suunnistustapahtuma Jukolan Viesti on päässyt käyntiin. Venlojen Viestin startti on tässä näin meidän silmiemme edessä. Ja tuo lähtölaukaus ammuttiin räjähdyspanoksella samaan aikaan, kun tästä kilpailukeskuksen yli lensi Puolustusvoimien Ylväs-kuljetuskone. Ja koko tien leveydeltä ylikin tässä sitten sieltä Pientareen puolelta naiset hakevat ohituspaikkoja. Ja tuttuun tapaan täällä taaempana ei sitten ihan samanlaista revittelyä ole kuin täällä keulapaikoilla. Kärjessä KV Neveli Kaasikuu numero 7. Ja näiden kuvien perusteella siinä starttitilanteessa ei mitään hämminkiä ollut. Kerta kaikkiaan sulavasti meni tuon perusteella, mitä näimme. Kyllä, mutta nyt väistämättä sitten äsken siinä oli 10-15 näistä rinnakkain. Nyt mennään tommosessa 5, 6, 7 urheilijaa rinnakkain, että puoleen toi massa sitten tähän metsäautotielle pakkautuu ja väkisinkin se tarkoittaa sitä, että siellä takajoukoissa sitten joudutaan pikkusen hidastamaan, mutta kyllä tää hyvin näyttää naisille riittävää. Aika sulassa sovussahan sieltä tullaan. Kohti K-pistettä painelevat naiset tässä. Avausosuus on siis vajaat 6 kilometriä pitkä. Numero 15 Sabin Hausvirt, Halden Esko, kova aloittaja tuolla joukkueella jäällä. Numero 4 Sara Sjöqvist on siinä. Samoin 13 Hiisirastin Anna Dvorjanskaja. Oliko 67 Espoon suunnan Iida Haapala taisi olla myöskin siinä ihan eturivissä. Iida kannattaa kyllä tuossa huomioida koko nuori joukkue Espoon suunnasta. Iida Haapala, Anne Hilo, Melina Lahdenperä ja Maria Määttänen. Siinä mahtuu ehkä 6 naista rinnakkain tässä tiellä etenemään kohti K-pistettä. Ja hienolta näyttää, on vehreää, kaunista luontoa tarjoilee tämä Kangasala meille tämän viikonlopun aikana. Aivan varmasti lämpötila täällä on alle 20. Pilvipoutaisessa säässä vietetään tätä suunnistusjuhlaa. Katsokaa tuota intoa, siinä oli kyllä fiilistä tuossa kannustuksessa. Ja mitä tarkoittaa K-piste? Näin tällainen kysymys on tullut WhatsAppiin. No se on lyhenne vanhasta sanasta karttapiste, eli aikoinaan juostiin ensin vähän matkaa ja sitten saatiin kartta käteen, mutta nykyään kyllä kartta saadaan jo lähtöhetkellä, mutta tämä nimitys on jäänyt, tai kartan jakopiste se oli silloin aikoinaan, se on jäänyt elämään ja englanniksi on kylläkin start point, eli lähtöpiste. Siitä se varsinainen suunnistus alkaa, siihen asti juostaa viitoitusta ja tänä vuonnahan viitoitus on lähes ennätyspitkä aloitusosuudella. Takarivistä lähteville tulee yli kilometrimatkaa. Mutta nyt aletaan olla niillä haminoilla. Ja siinä on muuten Haldenin kakkosjoukkuekin noussut, eli Joe Shepard on noussut tuohon Haldenin joukkueet kärkipaikoilla. 4 minuuttia. 4 minuuttia lähtöpisteelle, K-pisteelle. Kärki kyllä, ja siinä tietysti tovi menee ennen kuin sinne sitten nämä jälkipään tulijat saapuvat. Ja kyllä mitä katselin, niin pääsääntöisesti nämä ennakkoon ajatellen kovimmat aloittajat oli siinä ihan kärkipäässä, eli on tähän listannut muutamia, joita kannattaa seurata. MS Parman, Anastasia Rudnai ja Alfta Össan, myöskin venäläinen Galina Vinogradova, sitten totta kai Pohjantähden Anna Haata ja Haldenin Sabine Hausvirt, Pyrinön Lotta Karhola. 30 Suunta Jyväskylä Veera Klemettinen, tehnyt hienoja juoksuja tänä keväänä ensimmäistä vuotta naisten sarjassa. Muun muassa nämä, ja sitten siellä taaempana just toi Iida Haapala ilman muuta, Sevedalenin Anastasia Denisova, valko-venäläinen. Ja sitten jos katsotaan suomalaisia vähän isommilla numeroilla, niin
JRV, Jämsän retkiveikot, Inka Nurminen numero 96 ja Vaasan suunnistajien Anu Tuomisto numerolla 100. Siinä voisi olla semmoisia tärppejä tähän aloitukseen, mutta kyllä tässä on paljon kovia naisia ja monella joukkueella on kyllä aloittajaksi pistetty tietenkin se kaikkein kovin suunnistaja. Kahdestakin syystä on tärkeää olla siellä kärjen lähellä, jolloin viestin jatkajat saa hyvät lähtöasemat ja saa vähän parempia letkoja alle. Ja toisekseen se, että jos joukkueella ei ole ihan mahdollisuuksia kymppisakkiin, niin jos siellä seurassa joukkueessa sitten on semmoinen urheilija, jolla on mahikset tulla siellä ihan aloituksessa kärjessä, niin se on monen tai kaikkien naissuunnistajien suuri unelma. Niin, ja huomasitte, kärki tuli tähän noin 4 minuuttia tuohon paikkaan, niin täälläkin on ihan hyvän näköistä tuo juoksu koko ryhmällä, ja nyt on kulunut jo 6 minuuttia startista, ja mukana on siis paljon näiden seurojen joukkueiden lisäksi myös kaverijoukkueita ja työpaikkajoukkueita. Muun muassa siellä on vielä kerran tytöt Paha rasti, etsikää meidät ennen pimeää, 40 vuotta erämaassa, aina on keretty. Sitten siellä on tietysti Alpparin enkelit, Betonireidet on mukana, ei kovaa, mutta täysilläkin on tässä Venlojen viestissä. Illan viimeiset hitaat, sitten on Jaakon kullat tietysti, kuumat aallot, laajat kurvit ja voittajat 1989 muun muassa. Joo, Venlojen viesti voittajajoukko vuodelta 1989, Helsingin NMKY silloin siellä nelikko, Vierikko, Mänttäri, Kymäläinen ja Kirsi, silloin Tiira, Buström nykyään, niin on kerännyt porukan uudelleen kasaan, niin kuin monella joukkueella tapana on ollut tässä vuosien mittaan. Siinä vielä näitte uudemman kerran rytmikkään musiikin tahdissa. Siinä naiset säntäsivät matkaan ja tässä kuvaa tuolta ryhmästä. Siellä kartan luku on ahkeraa. Nyt ollaan jo näillä isoilla numeroilla. Siellä vilahteli jo muutamia aivan takarivistä lähteneitä 1700 alkuisia numeroita. Ja nyt ollaan sitten kohta 5 minuuttia kärkeä jo perässä, vaikka ei ole varsinainen suunnistus vielä alkanutkaan. Kyllä. Ja tämä Jukolan viesti on paisunut toki tässä vuosien varrella valtavasti ja nyt on rikottu siis jälleen uusia osallistujaennätyksiä. Ensi vuonna Jukolan viesti suunnistetaan Rovaniemellä. Ounasvaaran hiihtoseura on järjestävä seura ja täällä Kangasalla järjestävä seura on luonnollisesti Kangasala SK. Ratamestareina toimivat Petteri Laitinen ja Jarkko Liuha ja kartan on laatinut Janne Beckman, joten osaavissa käsissä on kyllä tuo puoli tässä Kangasala Jukolassa. Kaikki muutaman vuoden takaisia ihan huippusuunnistajia. Jarkko Liuha on itse asiassa ollut jo kerran aikaisemmin Jukolan ratamestarina silloin edellisessä seurassaan
Vehkalahden Veikoissa, eikö niin? Ja Petteri Laitinen edusti Suomea 2001 MM-kisoissa täällä Tampereella, eli kyllä osaamista ja kokemusta riittää. No niin, 1568. Kuka olet ja mikä joukkue? Hanna-Kaisa Siekkinen ja Tähtikolibrit. Ehditkö tutustua karttaan ja rataan jo matkalla tänne K-pisteelle? No vähän katselin, missä K-piste on ja sitten tässä nyt katselin ekaa rastia, että haastavalta vähän näyttää, mutta katsotaan ekaa kertaa täällä. Niin. Kuinka luottavaisin mielin sä lähdet metsään? No ihan luottavaisin, että on täällä kavereita, ketä kysyä, että jos ei sitten löydy paikat ja on eksynyt kartalta, niin eiköhän sitten takaisin pääse. No tiedätkö, minkä jonon perään sä nyt tästä lähdet? Täytyy nyt vähän katsoa. Mä katsoin tuosta suunnan justiinsa, niin katsotaan vähän kumpaan suuntaan mä nyt lähden. Tässä on nyt ihan selkeästi 2 suuntaa, niin katsotaan se ja lähdetään. Joo, tsemppiä. Kiitos. Hei, saako häiritä? 1422. Kuka olet ja mikä joukkue? Marianna Sydänmaallakka, Naiset vailla varjoa kakkosjoukkue. Kuinka hyvin sinä olet valmistautunut tähän kisaan? Tänä vuonna hieman heikommin. Olen ihan 2 kertaa käynyt rasteilla, mutta tämä on 4. kerta jo. Joo, että tosi hauskaa. Meillä on mainio 2 joukkuetta ja meillä on varustauduttu kunnolla. Meillä on tiivipaidat ja ulkoiset puitteet on ainakin tosi hyvin kunnossa. Kuinka varma suunnistaja sinä olet? Aiotko hoitaa tämän suunnistuksen ihan itse vai yritätkö löytää seuraa? No välillä on sellainen olo, että mennään enemmän tuurilla kuin taidolla ja ehkä enemmän sinnikkyydellä kuin ymmärryksellä. Mutta tiedätkö sinä, missä sinun ensimmäinen rastisi Joo, se on tuo 50 ja tässä pitäisi mennä tämmöisen keltaisen pöpelikön läpi ja mä täytyy saa hakea, että meneekö mä polkua vai meneekö mä niinku suoraan. Se on semmoinen seuraava päätös. Okei, tsemppiä matkaan. Kiitos. Sieltä ei muuta kuin onnea matkaa vaan kovasti. Eli Naiset vailla varjoa joukkueet ja Tähtikolibrit ovat aloittaneet siellä juttutuokion kautta tämän viestin. Ja tänne sitten väliaika paikalle ja liikettä näkyy. Ja ensimmäinen joukkue on tässä saapumassa väliaika rastille. Numero 52. Byåsen IL Norja, Ingeborg Eide. Mutta siitä kuitenkin MS Parma Anastasia Rudnaja johtaa Byåsen IL, norjalaisjoukkue toisena, Sabine Hausvirt, Halden Esko. Ja yllättäen näin iso ero tullut tuohon kärjen osalta. Toki nämä on kaikki aivan raudalluja maajoukkuetason naisia. Ingeborg Eidekin, no ei nyt ehkä raudalluja, mutta edusti Norjaa tuossa sprinttiviestissä tiistaina ykkösjoukkueessa. Haldenin kakkonen aloitti vahvasti Joe Shepard kärjestä 19 sekuntia tällä ensimmäisellä TV-rastillamme. Ja tämä seuraava joukkue Hiidenkiertäjät, Annika Rihma, KV, tuossa noin, Eveli Kaasiku, Adela Indrakova, Lidingön kakkosesta, Farum, Espoon suunnan, Iida Haapala 46 kärjestä, KVn kakkonen, Ukskoski siinä perässä. Sitten tanskalaisjoukkue Århus, suunta Jyväskylä 49 kärjestä on Klemettinen, Majona, Alfta, noin 50, Pyrinnön kakkonen, Anni-Maija Finke ja alku 54 kärjestä, Fredrikstad, Kamrats Idrottsföreningen, Göteborgin kakkonen, SK Pohjantähti minuutin kärjestä, Vaasan suunnistaja Tuomisto on siinä Haatajan kanssa yhdessä, Paimion Rastin kakkonen, Jäärala, Sundsvall, Södertälje, Pan Kristianstad, UK Kores, Evedalens, Orienta, UK Tiissaren, IFK Göteborgin kakkonen, 1.07, ruuhkaahan siellä on, väkeä on paljon, erot ovat vielä pienet, Tullinge, Kalevan Rasti, Vehkalahden Veikot, Linköpings, Jäärelan kakkonen, Jämsän Retkiveikot, 1.16 kärjestä, MS Parman kakkonen, Paimion Rasti ja Brno, Hiidenkiertäjien kakkonen, Hiisirasti, Fossum, Södertörn, Lidingön ero 1.24, Helena Kaasson, Sturatuuna kakkonen, Rastikurikka, Helsingin suunnistajat 1.32 kärjestä, Nydalens, Siri Ulvestad 1.32 niin ikään, Lynx 1.35 muun muassa, mutta hei, Tampereen Pyrintöä ei näy. Eikä Sturatuunaa, ne on näistä kovista joukkueista ennakkoon ajatellen ainoat, jotka mielestäni puuttuu.
Ja katsotaan. Ja saamamme tiedon mukaan pyrintö on noin 3 minuuttia kärjestä. Stora Tuuna meni tuossa. 2,5 ero kärkeen. Ja nyt ollaan jo toisella 100 ja nyt Lotta Karholalta lähtenyt kyllä viesti erittäin heikosti liikkeelle. Täältä ei ole kyllä hyvä lähteä keräilemään sijoituksia, koska siellä on kyllä sitten naista jo edellä aika lailla. Lahden suunnistajat Laura Ramstein 2.46 kärjestä. Ankkurinahan on Minna Kauppi tuossa Lahden suunnistajien joukkueessa. Ja nyt on mennyt 3 minuuttia. Ai, Tampereen pyrinnön Lotta Karholalla vaikea kakkosjoukkue Finke 54 kärjestä. Ja Finkkehän oli silloin tuossa Tuomiilan voittajajoukkueessa mukana, eikä vieläkään näy Karholaa. Ja nyt on jo yli 150 joukkuetta painellut tästä väliaikarastilta. Numero 6 on tuossa UL Norska, heillä ei ole Nigliä täällä. Kyllä tämä on mielenkiintoista. Pyrintö on aivan ehdoton ennakkosuosikki. Lotta Karhola juoksi loistavasti viime viikonloppuna maailmancupin kisat. Kertoo siitä, että suunnistus on aina arvaamaton. Ja toisekseen siitä, että millaiset paineet Lotta Karholalla on tarvinnut olla. Maastotyyppi on tuttu, kaikki pitäisi olla selvää ja silti alkurasteille tullut valtavat virheet. Eikä näy vieläkään. Jo 4 minuuttia. Siinä on Lotta Karhola numero 23. Tampereen pyrintö. Sijoitus on päälle 200 ja ero kärkeen noin 4 minuuttia. Se on karmea alku ennakkosuosikki joukkueelle. Kyllä, ei ollenkaan sellainen, mitä olisi voinut odottaa ja ei varmasti semmoinen, mitä Lotta Karhola olisi halunnut. Ja hiukan pystyy tuosta ilkaisemaan hänen ilmettä ja kyllä se kärsivä oli. Tässä käy helposti niin, että jos tuossa ykkös-kakkosrastilla virhettä tulee, sitten pistetään tietenkin tulee rekyyli ja laitetaan kaikki peliin ja jossain vaiheessa nyt sitten voi myöskin sitten väsy iskeä, eli ei ole kyllä helppo lähtötilanne Tampereen pyrinnölle. Kyllä, ja tämän TV-rastin nimi on Laippa, reilun 2 kilometrin kohdalla. Laipan maahan on sellainen iso alue, joka ulottuu myös Pälkäneen puolelle ja sillä tämä rasti on saanut tuon nimen. Ja tuossa näette joukkueita siellä vähän alle 300 sijoituksissa. Ero kärkeen on noin 5 minuuttia. Ja tilannehan on se, että kärjessä tähän tuli MS Parman Anastasia Rudna ja Byoseniel Ingeborg Äide oli ihan siinä tuntumassa. Haldenin 1 ja 2 peräjälkeen 6 ja 19 ero kärkeen. Hiidenkiertäjät 38, KV 42. Espoon suunta 9, 46 perässään KV 2. Suunta Jyväskylä 49. Pyrinnön 2, 54 kärjestä. Pohjan tähti Vaasan suunnistajat Paimion rasti 2, noin minuutin kärjestä. Siinä parhaat suomalaisjoukkueet tuossa Kaleva Rasti ja Vehkalahden Veikot reilun minuutin keulilta. Samoin Jämsän retkiveikot MS Parma ja Paimion Rasti. Hiidenkiertäjät ja Hiisirastisten 1.19 keulilta. Asikkala Raikas sijoitus 382 tuossa leimasi tällä ensimmäisellä TV-rastilla. – 400 joukkuetta 6 minuuttiin 20 sekuntiin, eli 1300 joukkuetta on vielä tulossa ykkösrastille. Sevedalensin kolmosjoukkue muuten numero 1720 oli siellä 414. Tossa on muuten ohitellut hienosti alkumatkasta. On tullut kyllä kovaa. Niin, koska K-pisteelle on jo väistämättä jäänyt pari minuuttia. Siinä on ollut vilkku päällä. Askel piste. MS Parman Vitonen ja Vesaisen pojat noin 7 minuuttia kärjestä. Espoon suunnan
10. joukkue on 7 minuuttia keulilta. Tampereen Pyrinnöllä on Venlojen Viestissä peräti 30 joukkuetta mukana. Helsingin suunnistajilla on 26 joukkuetta. Kunnon urheilijat, hieno nimi. Sijoitus 481. uuteen nousuun. Myöskin täällä näiden nimien laadinnassa ei ole kyllä huumoria säästelty. Nilsiän nujakka siellä 515. Kohta 8 minuuttia on kulunut siitä, kun ensimmäinen nainen Anastasia Rudnaja MS Parmasta leimasi tällä rastilla. Ja MS Parmahan tuossa Ylen eksperttien suosikkilistauksessa mahtui top 10 ja siellä netissä löytyy myös siitä top 10 listalta viime vuoden 2. Göteborgin Majorna. Mutta pullautimme sitten ihan tässä viime metreillä joukkueen ulos, sillä Lina Strand ei ole Göteborgin Majornan ankkurina, eikä Judith Widerkään ole mukana. 2 kovinta tuosta joukkueesta siis puuttuu tästä Venlojen Viestistä. Ounasvaaran hiihtoseuralla on myös useita joukkueita mukana. Ensi vuonna Jukolan Viesti siis siellä pohjoisessa, sitten vuonna 2021 Mynämäellä ja 22 on Porvoon vuoro. Ja sitten on Kauhava tulossa tässä Jukolan Viestin seuraavat järjestäjät. Ja Pyrinnön teltalla on vähän sellainen ihmettelyn päällä, että mitä tässä on tapahtunut. 3,5 tulossa. Aloitusosuudelta vielä nappaan tuolta Kyrösrastin ja Krista Pärmäkoski sijoitus 142 ja 306 kärjestä, eli ihan kelpo startti Kristalta. Kyllä, hän on etevä suunnistaja ja kyllä Kristan esityksiä olemme ihastelleet Jukolan Viestissä, Venlojen Viestissä aiemmillakin kerroilla. 3,5 kilometriin rastille, joka on nimeltään Ihari. Iharin kylähän sijaitsee tässä melko lähellä tätä Heponiemeä kilpailukeskusta. Ja sieltä Halden Sabine Hausvirth. Viime vuonna hän edusti UL Norska-seuraa. Oli siinä vahvassa joukkueessa yhdessä Simone Niglin kanssa. Leimaa ensimmäisenä 3,5 kilometrin kohdalla Iharissa. Ja muutama minuutin ratamestareiden ja ihanne kato, Halden aikaa 2. nopeammin. Halden. 16. Shepard jatkaa vahvasti. Hyvä alku norjalaisjoukkueella. Haldenillahan on 5 Venlojen Viestin voittoa. Sitten KV2, Södertälje Nykvarn. KV1 ja Tampereen Pyrinnön 2. Järla, tukholmalaisjoukkue oli siinä. Ja sitten Denisova. Joo, Sevedales. Hyvä alku. Eli Haldenilla kaksoisjohto KV2. Puoli minuuttia kerestä Södertälje KV1, Järla, Tampereen Pyrinnön 2. Finkenero kärkee 39, Sevedalen 45, Byåsen IL 53. Espoon suunta, siinä Ida Haapala, ahtavan kova hiihtäjä. Suosikkijoukkueesta Leading siinä ja Fredrikstad. Joo, mukana IFK Göteborg mukana edelleen. Eli ainoa, joka tässä on ollut suurissa vaikeuksissa, on Tampereen Pyrintö. Paimio Rasti 2, MS Parma 2, Brno, Paimio Rasti Hiidenkirteen 2, MS Parma, Rudnaja 1.27. Rudnajalle tuli aika erikoisesta suunnasta Rastille, tehnyt pienen virheen ilmeisesti. Ja siinä meni Vaasan suunnistajat myöskin Anu Tuomisto numerolla 100. Kyllä, Göteborgin Majorna Altaosa, Hiisirasti, Pan Kristianstad, Linköpings, UK Linné, Sunta Jyväskylä, Parkas IF, Yvonne Gunell 1.37 ero kärkeen. Malungs, Catalonia Team, Anna Serralonga siellä 34. Ja sitten suomalaisia Jämsän retkiveikot 1.41 kärjestä, Nydalen siinä perässä, Helsingin suunnistajat Noora Hyyrynen 1.43 keulilta, Saara Karvonen, joka oli haastattelussa tuossa ennen starttia, Lynx 1.45 kärjestä.
Rastikarhut Lynxin 2 ovat menneet tästä KV:n 3. Marika Hara leimasi yli 2 ero kärkeen. Ja Pyrintöhän oli perässä jo ensimmäisellä väliaikarastilla reilusti Pohjan tähden. Anna Haata ja Stura Tuunan, eli viime vuoden voittajan Tilda Östberg. Nämä joukkueet ei ole kyllä vielä tulleet tänne. Joo, siinä suomalaisjoukkueita Baila, Mama, Vehkalahden Veikot ovat leimanneet NTNY, Trondheiminaisjoukkue. Ja tässä Sabin Hausvirt, Timo Mikkola kirmaa hänen perässään tuolla. Ja tässä kohtaa näyttää siltä, että maasto on melko, niin kuin sanotaan, helppokulkuista, mutta kyllä Janne mun eiliset kokemukset tuosta maastosta, niin jotenkin jäi niin kuin todella vaikea kuva tästä. Et ei ole kyllä maastotyyppi meikäläisellä millään tavalla hallussa, jotenkin sirpaleista ja pahapohjainen maasto on vedellä. No se vaihtelee tosi paljon. Osassa maastoa on erittäin hyvä kulkusta, avonaista ja sitten taas yhtäkkiä on todella peitteistä, saattaa olla risua ja on paljon sammaleen alla olevaa möykkyä, kiveä, vanhaa kantoa ynnä muuta. Et se vaihtelee todella paljon, ihan hetkessä saattaa kulkukelpoisuus ja näkyvyys muuttua totaalisesti. Eikä vieläkään ei ole näkynyt Pohjan tähteä eikä Stura Tuunaa ja ei myöskään Pyrintöä, mutta Pyrinnöllä, mitäs se ero oli, 4 minuuttia, kun se oli ekalla 4 minuuttia, joo. Lahden suunnistajat tuolla toisella TV-rastilla 2.45 ero kärkeä. Tässä näette nyt kartalla tämän tilanteen myös GPS-seurannassa. UL Norska siellä 99, 405 ero kärkeen tuolla toisella TV-rastilla. Dom Narvets ei ole myöskään takavuosien iskussa. 4.17 ero kärkeen Kaleva Rasti painelee täällä näin vauhdikkaasti. Silja Tarvonen siinä. Ja siinä on Göteborg. Tässä on aika hyviä joukkueita tässä letkassa. Myöskin Fredrikstad vilahti siinä äsken kuvissa siinä. Joukkueen ainoa ei-maajoukkuesuunnistaja, tai on toki maajoukkuesuunnistaja, mutta jo 15 vuoden takana Marianne Ridderwood Kars on aloittanut näitä viestejä viime vuodet. Ikä on jo 40 päälle. Kuopion suunnistajat 4-4-3 ero kärkeen. Lounais-Hämeen Rasti, Rajamäen Rykmentin 2, Kaustisen Pohjanveikut, Rastikurikka. Ja nyt kävi Pyrintö toisella väliaikarastilla 5.03 ero kärkeen. Eli minuutti tullut lisää. Sijoitus on kyllä parantunut, nyt se on 124, mutta minuutti tullut lisää. Mutta edelleenkään Pohjan tähti ja Stura Tuuna eivät ole käyneet. Eli Anna Haatajalla myöskin todella huono alku. Ainakaan ei ole nähty. Ei ole nähty, eikä näy kyllä tuloksissa. Joo. Kajaanin suunnistajat 5,5 ero kärkeen. Pyrinnön 3 ja Hiidenkiertäjien 3 olivat siinä edellä. Rajamäen Rykmentin 1, Espoon Akilles, Lynxin 4, Neido Titkosen. Lahden suunnistajien 2 menivät tuosta. Ja sitten Tampereen Pyrinnön muuten tää 1999, Annika Viilo. 5.57 ero kärkeen tuossa. Ja tuliko siinä vasta Lahden suunni? Ei, toi oli kakkosjoukkue. Se oli kolmosjoukkue. Angelniemen ankkurin Kaisa Lylynperän 6.07 kärjestä. Siinä Anna Haataja leimaa. Anna Haataja. Sijoitus 168. ero kärkeen on karmea 6.19. Eli Tampereen Pyrintö yli 5. SK Pohjan tähti reippaasti yli 6 minuuttia kärjestä. Täälläkin vähän huokaillaan ja ihmetellään noita paria droppausta avausosuudella. 2 tosi tärkeää miestä tämän kisan kannalta. Ratamestarit Petteri Laitinen ja Jarkko Liuha. Tervetuloa. Venlojen viesti on nyt saatu alkuun. Te olette molemmat viestit ratamestaroineet yhdessä. Yleensä on nimetty aina jompi kumpi, mutta te olette tehneet tämän työn yhdessä. No tunnelmat ensin, kun Venlat starttasivat. Mikä fiilis? No todella hieno fiilis, että tätä nyt on odotettu tässä 2 vuotta ja mietitty miltä tämä näyttää ja näyttää todella hyvältä. Ja
Ja tässä mitä nyt on päässyt vähän kuullut kommentteja tuolta GPS-seurannasta ja itse vähän ehtinyt telkkarista vilkaiseen, niin tullut kommenttia, että nyt on kyllä on onnistuttu siinä, mitä on haettukin. Haastavuutta, kuten nyt nähty jo tässä ihan avausvaiheessa, sitäkin löytyy. No näköjään, että onko ollut hermopainetta vai oikeasti tosi vaikeita rasteja, niin se pitää kysyä sitten juoksijalta itseltään. Mutta ikävä juoksijalle, mutta kyllä tämä on semmoinen ratamestarille, että me ollaan onnistuttu jossakin. Onko maasto haastava? Sitä on puhuttu, että se tarjoaa ainakin ulkopaikkakuntalaisille melkoisia yllätyksiäkin. No sanotaan, että näköjään myös tässä paikkakuntalaisille, että toi Pyrinnön alku nyt oli aika dramaattinen kyllä. Ja sanoisin, että esimerkiksi Lotta Karholan tapauksessa, että jos hän lähtisi yksin tuosta juoksemaan, vaikka pistettäisiin kello käyntiin, mutta rauhassa olisi se hälinä pois ympäriltä, niin niiden rastien löytämisessä se ei olisi ongelmaa, mutta tuo Jukolan ja Venlojen startti ja tämä jännitys, mikä tässä on yllä, niin se tekee homma hankalaksi. Puhutaan ihan hetki tuosta ratamestarin työstä. Näin maallikolle se tuntuu utopistiselta. Otetaan joku alue metsästä, siitä on kartta. Miten tuo työ lähtee liikkeelle? Miten alue valitaan ja miten te rupeatte valitsemaan niitä rastien paikkoja? Työ on valtava. No kyllä siinä, jos sitä aloittaa sieltä Aasta ja ööhön lopettaa, niin kyllä tässä voitaisiin jutella koko loppupäivä. Mutta kyllä se alkaa semmoisella maastotutustumisella, että jos se on ihan uusi alue, niin sinne vaan mennään lenkille ja tavoite on juosta jokainen hehtaari läpi, että on niin kuin kokemus siitä koko alueesta. Että se on semmoista juoksemista ja miettimistä, että tässä on kivaa juosta. Kyllä me ollaan pyritty tekemään siis semmoiset radat, missä olisi niin kuin itse haluaisi juosta, että ei ole vaan paperilla tehty paperityö ja tossa se on. Kiitos teille tässä vaiheessa. Teidän kanssa palataan vielä tämän päivän ja yön aikana sitten useaan kertaan. Mennään katsomaan nyt. Kärki on tulossa tuona maastossa. Kyllä vain. Ja kärjessä on Halden Espoon Sabine Hauswirth. Leimasi jo tässä reilun 5 kilometrin kohdalla rastilla, jonka nimi on Sarsa. Ja sehän tuo nimi tulee tuosta Sarsan uomasta. Aivan huikea suoritusta tekee kyllä Sabine Hauswirth. No kyllä. Oli äsken 16 sekuntia ero edellä seuran kakkosjoukkuetta ja sitten puolisen minuuttia oli KV, mutta nyt ero kasvaa. Kyllä, ja näitä eroja siis Tampereen Pyrintö oli 5.02 kärjestä, SK Pohjantähti 6.19 ja Stora Tuuna yli 7 minuuttia. Anni-Maja Finkke, Tampereen Pyrinnön kakkonen, hänet pullautettiin pois tuosta ykkösjoukkueesta nyt tähän Venlojen viestiin. Tiumiilassa oli voittajajoukkueessa mukana, on keskittynyt vahvasti tähän viestiin ja siltä se myöskin näyttää hyvältä tuo touhu. Siinä perässä KV:n kakkosen Karolina Ukskoski ja ykkösjoukkueen Eveli Kaasiku, siis KV:n ykkösen. Tamperelaiset siinä perän jälkeen Byosen, Eide jatkaa hyvin, Göteborgin 1 ja 2, eli Miritroinen Ödym ja Victoria Björnstad. Silja Tarvonen, Kalevan Rasti 8. 1,5 kärjestä, Sevedalens, Denisova hänen perässään, Fredrikstad, Järla, Lidingö, Espoon Suna Haapala. Hän muuten vetelee hienosti 1.43 ero kärkeen, mutta kyllä nyt Sabine Hauswirth on osoittautunut arvokkaaksi tekijäksi Haldenin joukkueessa. Mahtava aloitus, 2. täällä Shepard 14. Ja lisää täältä. Ja siellä MS Parma, yksi suosikkijoukkueista. Oikeastaan voi sanoa, että 2-3 suomalaisittain etukäteen top 10 ajatelleesta joukkueesta on jo pudonnut pelistä pois. Pyrintö ja Pohjantähti. Parma tulee ihan ok, mutta ei niin hyvin kuin olisi voinut ehkä olettaa. Parkas IF muuten siinä myöskin. Yvonne Gunell. 2.14 ja heillä on kärjestä. Gunell on näitä kokeneita suunnista ja muuten nuori nälkäinen joukkue siellä. Kyllä, ja Hiidenkirteen 2 on MS Parman edellä, Suunta-Jyväskylä Vaasan suunnista, että Paimio Rasti, Parainen, Iisirasti, MS Parma 2. Näistä suomalaisista ovat leimanneet tuossa Jämsän retkiveikot, myös Lynx, 2 viestiä voittanut kotimaassa tällä kaudella, Karvonen 2,5 ero kärkeen, Paimio Rastin 2, Emma Silvennoinen on sinne kannassa. Ja sitten suomalaisjoukkueesta Helsingin suunnistajat 2.38 kärjestä, Rastikarhut 2.15, Stora Tuuna 2, muuten Frida Sandberg 2.55 keulilta, mutta ykkösjoukkue on ajanut suorastaan karille tässä alkuvaiheessa jo.
Kyllä, Lahden suunnistajat, myöskin suomalaista mielenkiintoinen joukkue on hetken kuluttua tulossa tuohon radiorastilla. Ja ensimmäisellä TV-rastilla on leimannut 1570 joukkuetta. Fantastic Four. Siellä leimasi. Ja Sabine Hausvirth tulossa jo kohti viimeistä rastia ja kello näyttää kyllä vähän eri aikaa kuin mun oma rannekello. No nyt näyttää ehkä paremmin. Joo. Mutta 40 minuuttiin olivat ratamestarit arvelleet, että tämä aloitusosuus mennään ja nyt tullaan aika paljon kovempaa. Joo, Hausvirth sieltä pyyhkäisee. On ollut kyllä hienoa katsoa Haldenin aloittajan Sabine Hausvirthin menoa. Halden voitti siis Venlojen Viestin 3 vuotta sitten ja tänä keväänä Tvomilassa eli tuossa Tiumilan naisten viestikilpailussa 5-osuuksisessa kisassa Halden oli 9. ja Haldenilla on siis historian saatossa 5 Venlojen Viestin voittoa. Stora Tunalla, Ulricehamnilla ja Tampereen Pyrinnöllä on 4. Ja Sabine Hausvirth tässä pistelee viitoitusta kohti vaihtoa ja toisella osuudella Haldenilla on Kine Hallan Staiver, 3. on Elena Roos ja ankkurina on Marika Teini, vaikka Teini on kertonut, että hän ei näitä ankkuriosuuksia oikein haluaisi juosta, mutta näin vaan tässä kävi tällä kertaa, että Haldenin joukkueessa järjestys muotoutuu tällaiseksi, että Teini siellä ankkurihommia sitten hoitaa. Ja tästä on kyllä hyvä muiden jatkaa. Selvässä johdossa Halden avausosuuden jälkeen ja Hausvirth oli tässä Janne Sunkin listalla yksi näistä ehdokkaista nopeimmaksi naiseksi ensimmäisellä osuudella. Ja ero näyttää sen kun kasvavan. Se oli minuutin siellä vajassa 5 kilometrissä ja muita ei näy tällä pellolla vielä. Siinä tuli iso ero ja samalla myös sitten hyvä haukkaus tuosta ihanneajasta. Halden SK 36,5 minuuttia ja Kine Hallan Staiver odottaa täällä vaihtopuomilla noin. Ja nyt on tilaa. Nyt on kyllä harvinaisen paljon tilaa. Kyllä. Tää oli yksi mahtavimmista avausosuuksista, mitä Venloissa on nähty. On kyllä. Sabine Hausvirth näytti kyllä, mihin hän parhaimmillaan pystyy. Upea suoritus. Sveitsin maajoukkueen suunnistaja yksi näistä parhaista. Ja katsokaa, kuka täältä tulee. Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkueen Anni-Maija Finkke. Vomiilan voitto hänellä on taskussa jo tältä kaudelta. Ja mahtialoitus tässä Venlojen Viestissä. Ja Ilona Tikkakoski on sitten toisella osuudella. Lotta Eerola, Milla Lohikainen ovat muut. Ja IFK Göteborgin 3. Ja samaan aikaan Tampereen Pyrinnön ykkösen Lotta Karhola käy 5 kilometrin kohdalla 5.37 nyt erokärkeen. Ja se oli kummitus se Göteborgin 3, sillä Byåsen IL-äide tuossa 1,5 minuuttia erokärkeen. Ja tuo avausosuuden kartta siinä lentää saman tien sitten naisen kädestä. Ja tästä meidän selostamomme alta nämä urheilijat painelevat kohti karttatelinettä, ottavat sieltä sitten toisen osuuden kartan ja ojentavat sen toisen osuuden suunnistajalle. Ja seuraavia joukkueita ihan jonossa. Nyt tullaan muuten sitten tiiviisti ja pienillä eroilla Kalevan Rasti 203, KV:n 2 205, IFK Göteborgin 2, Espoon Suunta 207, IFK Göteborgin 1, Sävedalens Järla 209, Järlan ero 10. IFK Lidingö 2.15 aivan tuntumassa. Fredrikstad 2.19. Fredrikstadilla on pelottava joukkue loppua kohti koveneva. Aarhus, MS Parma 2.22. Brno Catalonia Team. Alftaössä 2.27. Vinogradova vaihtoon. Parkas ihan siinä kannassa. Maalungs samoin. Noin 2,5 ero kärkeen. Suunta Jyväskylä. Kyllä. Suunta Jyväskylän Klemettinen 2.39, Pan Kristianstad 2.42, KV 1 2.43 ja Linköpings 2.44. Ja samaan aikaan Anna Haata ja Pohjan Tähdestä 5 kilometrin kohdalla 7.40 ero kärkeen. A bit concerned?
somehow because the lead was so big, so I'm not really sure if I took every control. I checked it a few times and I hope I did, but yeah, it's crazy to have such a big lead. When you were first out of the forest today, how was the forest? It's so nice. Well, of course there have been some discussions that it's quite tough terrain, but I think when you're racing it's different. You're going through the forest much faster than in a training, so I thought it was nice. But probably also because I had a good race and I felt comfortable, then it always feels a bit better. Ja tässä listaa sitten eteenpäin. KV1 jäimme Linköpings, Nydalens, Haldenin 2, Uko Korel, Ilumarkka, Paimion Rasti, Jäärälä, Lynksinero kärkeen 3.10, Helsingin suunnistajat 3.12, Hiisirasti 3.27, Jämsän Retkiveikot 3.36, Paimion Rastin 2, 3.43, Vaasan suunnistajat Tuomisto myös siinä samassa, Rastikarhut 3.45, MS Parman 2, Hiidenkiertäjät 2, Lahden suunnistajat muuten 4.23 poimitaan tuosta myös. Ja Anni-Maija Finke on haastattelussa. Anni-Maija Finke toi kakkosjoukkueen erinomaisissa asemissa Venlo ja Viestin startissa, eli hei kakkosena. No nyt vähän tekisi mieli sanoa, että pitäisikö sun pitää kuitenkin olla ykkösjoukkueessa? No niinhän sitä pitäisi, tai tekisi mieli sanoa, mutta ei mulla ollut paljon tehtävissä, kun noi kaikki on niin maailmankupissa ollut kymppisakissa, niin kyllä se niin ihan oikea valinta oli. No mutta hei, kaikki ilmeisesti meni avausosuudella nyt mallikkaasti. Joo, meni kyllä, että ei siellä paljon pummia tullut. Todella puhdas suoritus oli. Sapine en nähnyt kyllä missään vaiheessa, että meillä oli eri hajonnat ihan alusta asti. Taisi olla aikamoiset hajontarastit. Hän on puhuttu siitä, että nämä on tietysti pyrintöläisille ja tamperelaisille hyvinkin tutut maastot. Oliko se sellaista, mitä odotit? Minkälaista siellä nyt on siellä metsässä? No, se oli ehkä iloinen yllätys, että se ei ollut niin vihreitä ja pusikkoista kuin oletin. Eikä ollut semmoisia kalliomäkiä, että me ei ehditty sinne hienoille lakialueille. Tämä oli aivan ihan suunnistettava rata. Ja kartta oli kiva lukea, kun se on aika pelkistetty. Kiitos Anni-Maija. Kiitos. Tampereen pyrintö 5.50 kärjestä. Lotta Karhola ja Simona Ebersold lähtee hetken kuluttua toiselle osuudelle. 5.50 Janne. Miten sieltä noustaan? No kyllä sieltä paljon noustaan. Veikkaan, että Simona Ebersold tulee kyllä kymppikärjessä vaihtoon, mutta toki siis hänellä on siihen mahdollisuus, mutta hänen pitää nyt sitten mielensä pystyy rauhoittamaan ja ottamaan kuitenkin nuo alkurastit maltilla, ettei lähde aivan vimmatusti heti takaa-ajoon, mutta kyllähän tämän toisen osuuden ihan ykkösnainen on ilman muuta näillä niin kun nimejä peilataan, mutta huippusuoritusta se häneltä toki vaatii. Puomilla, numero 23. Ojentaa tuosta ja siitä lähti Simona Ebersold, Sveitsin maajoukkueen suunnistaja. Arvokisamitalisti EM-kisoista vuoden takaa. Ja sitten katsotaan vielä, missä Pohjan tähti on tulossa. Oli siis jo yli 7 kärjestä, kuten oli Stura Tuunakin. Ja siinä mietteliäs Lotta Karhola. Vaikea avausosuus takana. Ja Pohjan tähti vasta lähestyy juuri viimeistä rastia. Eli ja vaikeuksia Anna Haatajalla vielä paljon synkempi. Nyt tulee juuri pellolle ja vielä on viimeinen rasti. Siinä leimaa viimeisellä ja ero kärkeen se on yli 7 minuuttia. Pitkälti joo. Se on 8.06. Oho. Lotta, mitä tapahtui tänään metsässä? Oi voi sentään, ihan kauheata 3. vuotta peräkkäin olla se, joka mukaan tän. Varmaan jotenkin tää on liian iso kilpailu mulle, mutta se ykköselle mennessä mulla oli niinku fyysisesti tosi vaikeeta. Ja mä olin ajatellut, että mulla on helppo juosta tuolla, niin sit mä en muistanut katsoa suuntaa ja sit mä yhtäkkiä en tiennyt yhtään, että missä mä oon. Sitten mä kävin varmaan 2 eri hajontarastilla ennen sitä mun omaa
Ja sitten sen jälkeen mä yritin lähteä ohittelemaan väkeä, niin sitten mä ajaudun taas 4 mennessä sivuun. Ja sitten loppuun mä vaan tulin kiltisti siinä jonossa. Mitä sä ehdit miettiä näiden pummien aikana? No siinä mä olin ihan paniikissa siinä ykkösellä. Mä joudun kyselemään seurakaverilta, että missä ollaan ja mitä tapahtuu. Ja sitten mulla vaan just tako päässä se, että näin just ei pitänyt käydä. Että mä oon täällä ja mä en tiedä missä. Okay. Mut homma suoritettu. Pääsin pois ja on tässä nyt vähemmän eroa kuin Joensuussa, että katsotaan miten käy. Niin, Joensuussahan kävi niin, että Tampereen Pyrinnön joukkueesta kakkosjoukkue oli lopulta viestissä 3. ja ykkösjoukkue jäi kauas kärjestä. Stura Tuuna ei ole vielä saapunut vaihtoon. Ei ole, tuli juuri tonne viimeistä edelliselle rastille ja ero kärkeen on yli 10 minuuttia. Nyt tää alkaa olla sellainen, että tuo ero, että siinä ei sitten... Se on lähes 11 minuuttia. Niin. Sijoitus 199. Tilda Östbergiltä kyllä katastrofialoitus. Kyllä. Ja tässä tilanne siis ensimmäisessä vaihdossa Halden selvässä johdossa Tampereen Pyrinnön 2. Suomalaisjoukkueet Kalevan Rasti, KV:n 2, Espoon Suunta mahtuivat tässä 10 parhaan joukkoon. 4 suomalaisjoukkuetta tuossa. Ja seuraavalla sivulla MS Parma, Parkas IF ja Suunta Jyväskylä. Ja esimerkiksi tuo Fredrikstadin aloitus on ollut hyvin väkevä. KV, siellä 22, Paimion Rasti ja Lynx mahtuvat tuohon 30 listalle. Joten kotimaassa 2 viestivoittoa ottanut Lynx tällä kaudella. Tässä viestiliigassa on hyvin mukana. Ja tässä Helsingin suunnistajat, Hiisi Rasti, Jämsän Retkiveikot, Vaasan suunnistajat, Paimion Rasti 2, Rasti Karhut ja niin edelleen. Listaa eteenpäin tässä ihan 50 saakka. Meillä on Anna Haataja seuraavaksi haastattelussa ja SK Pohjantähti hän oli vaihdossa 8.06 kärjestä. Anna Haataja, paljon sitä eroa näyttää kyllä nyt sitten tulleen, yli 8 minuuttia jäit kärjestä, mutta kerros vähän, mitä se tekeminen, minkälaista se omalta osaltasi tänään oli? No, lähti ihan hyvin käyntiin ja niin kuin viestiavauksessa niin pitäisi pyrkiä semmoiseen varmaan ja hallittuun vetoon eikä miettiä sitä, niin kuin, että missä kärki menee ja muuta. Ja siihen pyrin ja hyvin lähti, mutta sellaisessa rinnerastilla sitten niin kuin aivan jotain käsittämättä tapahtui, että putosin kartalta ja en sitten saanut kiinni niin kuin aikapäiviin, että ihan katastrofiahan tuo sitten oli, että sitten totta kai pitää koota itsensä virheen jälkeen, mutta kyllä se on Venlojen viestissä, kun siellä 1500 naista menee, niin on sitten hankalaa sitä ohituskaistaa ottaa, että parhaani tein sitten loppuradasta, mutta kyllä se viesti oli pilalla sen virheen jälkeen. Mites muuten, sä oot sanonut, että ei kyllä ihan helppo kausi muutenkaan ollut, niin minkälainen fyysinen vire oli? No tänään oli fyysinen vire ihan kohtuu hyvä, että eiköhän se, tai tuntuisi, että kunto on lähdössä niin kuin nousuun, mutta on tosiaan ollut vaikea kevät fyysisesti ja totta kai se koettelee myös sitten psyykettä, mutta koetaan nousta täältä ennemmin tai myöhemmin. Kiitos Anna. Kiitos. Anna Haataja, SK Pohjantähden aloittaja yli 8 kärjestä ensimmäisessä vaihdossa. Stura Tuuna, viime vuoden voittaja, ensimmäisessä vaihdossa 11 minuuttia kärjestä. Se on kukkuluuru. No se on kyllä sitä. Heille ei ole riittävän vahvaa veturia toisellekaan osuudella heittää, joten kyllä Julia Jakobille ja Tuve Alexandersson tulee mahdoton tehtävä loppumatkalla. Eli kyllä tämä on osoittanut tämä viesti kyllä ja maasto ja radat mielenkiintoisuutensa jo heti, eli näistä 10 ennakkona ajatellen kovasta joukkueesta, niin kyllä tässä nyt 3 on aika tukalassa tilanteessa. Pyrintö, Pohjantähti ja Stura Tuuna voidaan sanoa, että on kyllä jo ulkona kuvioista. Ja tämä on meidän ensimmäinen TV-rastimme tällä toisella osuudella. Toisella osuudella on siis mittaa reilut 5,5 kilometriä. Tämän rastin nimi on Laippa tosiaan ja reilun 2 kilometrin kohdalla sijaitsee tämä väliaikarasti ja siellä on vielä
näitä avausosuuden suunnista ja myöskin maastossa. Halden SK tulee täältä näin. Numero 15. Kinehallan Staiver, norjalaissuunnistaja, pääsi ensimmäisenä toiselle osuudelle ja leimaa tässä kas näin. Ja tuolla on yli 1600 joukkuetta nyt käynyt jo avausosuudella ja lisää tulee joukkueita sinne vielä, joten tässä alkuosuuksilla näemme. Siinä on 50 minuuttia käytetty 2,2 kilometriin näillä aloittajilla ja siitä oli jo kilometri viitotusta. Eli kyllä on aika pitkällekin päivä tänään menossa. Se täytyy kyllä sanoa, että vähän niin kuin jälkiviisautta tietenkin, mutta Lotta Karholalla, niin kuin hän sanoi, 3. epäonnistuminen putkeen. Oliko silloin järkevää laittaa urheilija aloitukselle, joka on se hermo-osuus. Ja Anna Haata ja muistetaan, että esimerkiksi Heini Venman tuli viime vuonna hienosti aloitusosuudelta, niin ehkä valitsijatkin voivat hiukan pohtia, että onko tämä nyt mennyt ihan fiksusti, koska kyllä tämä kiistatta urheilijalle niin on niin kuin raastavampia henkisesti tilanteita tämä suurviestin aloitusosuus, varsinkin jos on pientä epävarmuutta. Niin, tässä ei voi viestiä voittaa, sen voi hävitä jo avausosuudella. Kirsi Nurmi, IFK Göteborg. Tässä näin 1.08 ero kärkeen. Ottanut minuutin kiinni tasan. Kyllä, opiskelee siellä Göteborgin lääkiksessä. 1.08 siis ero IFK Göteborg mukana. Sitten Kaleva Rasti 1.26. Todella hienosti menee heillä. Grace Molloy, brittisuunnistaja. Oho. Ja tossa muuten nyt SK Pohjantähti, mistäs tää 1.26 mukaan Venämään tossa. No, Grace Molly 1.25, Jäärälä 1,5, Nydalens 1.33, Fredrikstad tuntumassa, KV:n 2, Marjo Taanila leimasi, Parkas IF, Ida-Mari Sederberg, KV:n 1, Johanna Hulkkonen 1.53, hyvin urheilullinen suunnistaja. Ja sitten Josefin Heikka, Alfta Ösa, 2 kärjestä. Lidingö, Osterin Kutkaitte, MS Parman Anni Heikkonen, Orhusin Hagner meni siinä, Göteborgin 2, Engstrand, Espoon suunnan Hanne Hilo, Hiisirastin 2, Sari Koskinen leimasi 2.18 kärjestä. Ja Hanne Hilosta voidaan todeta tietysti se, että äiti on Jukola Venlojen viesti voittaja Marika Mikkola ja Hannella ikää, onko 17 vai 18 vuotta tässä nuoressa Espoon joukkueessa. Keski-ikä on alle 18 vuotta sillä joukkueella. Hienosti menee. Kyllä. UK Koore, Paimio Rasti, Pan Kristianstad, Linköpings UK ovat tuossa leimanneet. Ja Inga Dambe, Latvian maajoukkuesuunnistaja Paimio Rastissa. Maalungs. Aika pitkälti nyt on tässä toisen osuuden alussa ja nämä suosikkijoukkueet lähteneet nostamaan osakkeitaan. Mitä Kinehallen Staiver tekee? No, saattaa tehdä reitinvalinnan ihan tarkoituksellakin tonne polulle, ottaa pienen pätkän siitä. Kyllähän toi kierto aika isolta näyttää, mutta... F:lle menossa. Ei kun hän on menossa F:lle. Hän on menossa F:lle eikä EE:lle. No nyt hänellä on suunta kyllä aivan pielessä. Hän kuvittelee olevansa siinä ihan viivan alla mäen rinteessä ja katsotaanpa nyt sitten, kun hän sille polulle ajouralle tulee, tajuaako hän, että nyt ollaan menossa pahasti vinoon. Kyllä. No niin, tuli mielenkiintoa. Siellä 25 tuossa Sanni Norbakka. Heillä seuraavalla osuudella on Karoliina Sundberg. Ja nopein tähän mennessä näistä tulleista on ollut Nydalenin Tune Bergerud Lie. Per Bergerudin tytär. Onko niin? En ole ihan varma, mutta Per Bergerud on kyllä muuten tänä vuonna Norjan MM-kisojen pääsihteeri, mutta ottanut 1.20 kärkeä kiinni. Ja Nydalen numero 77, heillä on kyllä kova loppu. Silje Ekrol Jaaren ja Anna Margarete Hausken Nordberg ankkurina, joten heillä on kyllä niin kuin... Ja norjalaisilla joukkoilla muutenkin, Halden, Nydalen, Fredrikstad, kaikki 6 parhaan joukossa. Kyllä, Haldenin 2 siellä 26. Vajaat 4 kärjestä myös. Tuossa Rastikarhut Tampereen Pyrinen 2, Ilona Tikkakoski 344 on nyt ero. Lahden suunnistajat Göteborgin Majona. Ja Pyrintö tuli, Ebersold vetää pohjat, no niin, 12 tasan nyt siihen, eli 1,5 minuuttia ottanut kiinni. 4.21 kärjestä, joo. Tampereen Pyrintö. Pyrinnön edellä vielä noita suomalaisia tuosta Lahden suunnistajien jälkeen. Helsingin suunnistajat Jämsä Retkiveikot, Hiisirasti Hiidenkirteen ja Pyrintö on enää
3 minuuttia kolmanteen sijaan. Tiedätkö mitä? Mukana. Saattaa nousta ihan sinne 10, tai varmasti nousee 10 sakkiin, jos homma pysyy hanskassa. Vaasan suunnistajat siellä 45, Suunta Jyväskylä siinä edellä. Ihtisa, liettualaisjoukkue. Lynxin 2 tuossa noin 5 minuuttia ero kärkeä. Ihtisa oli viime vuonna 9. Ja jos on pyrinnöllä lähtenyt hyvin tämä toinen osuus liikkeelle, niin Pohjantähden Heini Venmannilla ei kyllä ihan niin hyvin. Hänellä kyllä menee vielä tuommoinen 3 minuuttia ainakin, että tulee olemaan 8 minuuttia ainakin kärkeä perässä. Kyllä, ja ei ole pystynyt tavoittamaan. Stura Tuona kakkosjoukkue tuossa leimasi ennen hiidenkiertäjien Laura Parjannetta. Ja nyt Halden korjaa liikaa ja tulee tänne hajontojen väliin. Muistetaan, hänellä on F, eli tämä oikean puolen. Ja siellä varmasti näkyy muita joukkueita menossa E-hajonnalle. Ja nyt voidaan todeta, että Kirsi Nurmi Göteborg johtaa viestiä. Ja nyt lähtee Kiinnihallan Stiver sitten pakittelemaan kohti omaa rastia, mutta kaiken kaikkiaan ainakin 3 minuutin virhe hän tekee tähän. Ei se on muuten Haldenin joukkueessa, joka on kovin helppoa tuo valinta sitten tähän Venlojen viestiin, kun pitää karsia 4 naista. Siellä on ryhmää ja tasoa kyllä. Helsingin suunnistajat tuossa reilu 6 minuuttia. Se on kakkosjoukkue Pihla Otsamo siellä tällä osuudella. Ja katsotaan tämä tilanne sitten. 70 joukkuetta on käynyt toisella osuudella tällä Laipparastilla ja sen jälkeen olemme nähneet paljon tapahtumia. Numero 16 UK Linné, 637 ero kärkeen tuossa Kalevan Rastin 2. Siinä aivan kannassa. Ja Pohjantähden erohan oli Anna Haataja 6 minuuttia. Eikö se ollut 6 minuuttia? 806 oli Haataja. Eikö se oli niin paljon, joo, kyllä. Ja tässä tilanne nyt toisella osuudella ensimmäisellä TV-rastilla. Tämän jälkeen homma on tiivistymässä. Halden on pudonnut kärjestä tuon väliaikarastin jälkeen. Johanna Asklöv, noin 20 vuotta sitten maailman parhaita MM-mitalisti moninkertainen. Miten se juoksu ja suunnistus on 20 vuodessa muuttunut sun osalta? No omalta osalta tietysti suunnistuksen ilo on säilynyt, mutta vauhti on hyvin erilaista kuin 20 vuotta sitten. Mutta voisiko ajatella, että suunnistajana on vielä parempi kuin silloin nuorempana? No ainakaan ei kyllä jännittänyt eikä stressannut yhtään ennen lähtöä, että sai nautiskella tunnelmasta. Oletko tyytyväinen tämän päivän kisaasi? Kyllä täytyy olla, ei hirveästi virheitä tullut. Kiitos. 80 sijoitus. Kyllä, täällä jutustellaan samalla sitten Jannen kanssa Johanna Asklöv urheilumehiläisen joukkueessa. Mikä se ero oli? 14 minuuttia suunnilleen. Joo, sijoitus 280. Joo. Tässä sitten katsotaan nyt, mitä täällä oikein tapahtuu. Halden, IFK Göteborg, Nydalens, Järla ja Tampereen Pyrinnön joukkue tässä GPS-kuvassa. Ja Haldenin Kiinnihallen Stiverilla on ollut todella vaikea väli. Ja samalla tavalla kuin Anna Haataja, niin Nydalen ja Järla tekee isoa virhettä tähän. Ja katsotaan mitä Ebersold, mitä siellä tapahtuu. Lähtee vähän rastilta liian alas. Ja myöskin vähän niin kuin epäoptimaalinen reitti ilman muuta, koska tulee täältä alarinteen kautta. Mutta Nydalen ja Järla. Ja Haldenilla, eli pyrintö on mennyt Haldenin ohi. On. Ja Nydalens, Järla, hirvittävät koukut ja nyt vasta matkalla näille hajontarasteille. Ja kyllä tässä on tapahtuma. Kyllä, Heini Venman sijoitus 80, ero 7.43 on ottanut vajaa puoli minuuttia kärkeä kiinni, mutta jäänyt minuutin pyrinnölle lisää tässä ensimmäisellä 2 kilometrillä. Mutta ihan kelpo alku. Kyllä, ja tässä sitten ensimmäisen osuuden suunnistajia kuvassa. Pieni mietintähetki siinä selvästi käynnissä. Ihari Rasti noin 3,5 kilometrin kohdalla. Oho, kyllä tässä on 100 joukkuetta tullut jo tuolla ensimmäiselle TV-rastille ja nyt hypätään toiselle.
Ja vaihtoon on tullut yli 550 joukkuetta. Muun muassa Pudasjärven urheilijat ja Suomussalmen Rasti Kakkonen. Kirsi Nurmi. Kirsi Nurmi taittaa kartan tuossa ja luki tuossa. Aika rauhallisesti otti siinä, käänteli karttaa ja katsoi, että mihin lähdetään. Ja tämä Ihari on siis 6. rasti tässä. Joo, ja nyt päästään toisella osuudella toinen TV-rasti. Kirsin peesi. No niin, siitä sitten. Kirsi Nurmi nostanut IFK Göteborgin kärkipaikalle tässä Venlojen viestissä. Mutta ei tietenkään sitä itse välttämättä tiedä. Ei. Tässä nähdään hyvin, miten tämä maasto kaikin puolin muuttaa muotoaan ihan hetki hetkeltä. Matalasta sammalkalliosta siirrytään yhtäkkiä aika moiseen kaseikkoon. IFK Göteborg oli Tiumiilassa 3. keväällä. Eli Monsson, Sara Hagström, hyvät viestinviejät siellä ja tuossa seurassa toki on muitakin suomalaisia. Niin on muitakin, mutta Anna Närhi ei ole mukana tällä kertaa. Hän on kärsinyt ylikunnon tyyppisistä oireista tässä keväällä ja pisti vähäksi aikaa nyt pillit pussiin. Mutta kyllä heillä vahva joukkue on joka tapauksessa. Siinä tulee toinen vahva joukkue eli Fredrikstad. Yksi ihan ehdottomia suosikkeita Mari Ulausseen. Kyllä, ja heillä todella kova loppu. Marianne Andersen, Camilla Ulausseen. Paimion Rasti hyvin mukana, 1.27, KV puolitoista. Eli näin painelevat Inga Dambe ja Johanna Hulkkonen siitä. Anni Heikkonen MS Parmasta, 1.35. MS Parma on mukana, Alfta Öösä, Josefin Heikka. Aina varma Venloissa, 1.37. Leading Århus, Göteborgin kakkonen, nimenomaan IFK. 1.48 kärjestä. Heillähän Isia Basekan ei mahtunut keskimatkan MM-mitalisti edes tähän ykkösjoukkueeseen. Inga Dampelta hurja nousi sieltä 28 vaihdossa nyt jo 3. ja on toisiksi nopein. Kirsi Nurmi on ollut toisen osuuden nopein tähän asti. Ja tässä sitten Letkassa mukana numero 7 Tampereen KV Tiumiilan viestissä. Tvomilassa joukkue oli 6. ja Johanna Hulkkonen viestinviejänä, Mia Niittynen, Svetlana Mironova muut viestinviejät tänään. Uko Koore käynyt tuossa, sitten Pan Kristianstad 11, 2,5 ero kärkeen ja näitä avausosuuden suunnistajia. Siellä on paljon Espoon suunta, Hilo 2,39 kärjestä. Meni siinä numero 67. KV 2. Ja siellä näkyy Simona Ebersold. Kyllä, numero 23. Ebersold on juossut mahtavasti tällä osuudella. Ja siis Haldenia ei vielä näy. Joukkue, joka vaihdossa oli kärjessä. KV:n 2. Parkas IF Tampereen Pyrintö. Noin 3 minuuttia ero kärkeen tuo ryhmä. Ja Ebersold on ollut ottanut Kirsi Nurmea puoli minuuttia kiinni. Eli kyllä Kirsi Nurmeltakin todella väkevä ensimmäinen puolikas tälle osuudelle. Simona Ebersold, Tampereen Pyrintö 3 minuuttia kärjestä. Rasti, Karhuttu ja Kuusela. Göteborgin Majona, Lynx, Sanni Norbakka 3,5, Jääralan 2, Lahden sunnistajat, Lotta Kirvesmies 3,5, Maalungs ja Haldenin 2, Lisingam siellä Tullinge, Lönnqvist viesti vienä. Ja Haldenin 1 ei vielä. Nyt näkyy kiinni Hallan Stiver. Ja Pyrinnön 2, 3,47. Jämsän-retkiveikot Kalevan Rasti siinä samassa hakkaspoikkaana. Samaan letkaa Halden 3,53 ero kärkeen. On Pyrintöä perässä 53 sekuntia. 5 minuuttia jäänyt ekalta TV-rastilta toiselle nopeimmille. Joten vaikeaa on tässä ollut toisella osuudella. Ja siinä nähdään nyt mitä on tapahtunut. Tai tapahtuu tämän äskeisen TV-rastin jälkeen. Inga Dampe jatkaa kyllä edelleen, tekee aivan oman reitinvalinnan. Heillä ottaa siitä mäen yli ja on kyllä vahvalla jalalla liikkeellä tänään. Inga Dampella taitaa ikää olla jo, onko yli 40, tai on reilustikin yli 40, mutta näyttää, että ikä ei paljon paina. Joo, ja se juoksuvauhti, niin se sopii, passaa tähän maastoon. Ja kyllä hän on raskaissa maastoissa parhaimmillaan ja tämä on tämmöistä, ei tämä mitään
loikotusta. Paikkoina on hyviä pätkiä, mutta suurimmaksi osaksi joutuu kyllä työtä tässä maastossa tekemään, ja siinä hän on kyllä vahva. Kyllä. IFK Göteborg edennyt tässä viestissä kuivin jaloin. Halden loisti avausosuudella ja nyt on ollut vaikea. Fredrikstad on siis pelottavan kova, on viestissä nyt kakkosena tällä rastilla, ja tässä näette. Ja siinä Paimion rasti kolmantena, KVMS Parma, Alfta Lidingö, Århus, Göteborgin kakkonen ja Kåre mahtuvat tuohon 10-listalle. Ja tästä eteenpäin Tampereen Pyrintö noussut 15, nyt 3 minuuttia kärjestä. Hämmästyttävän hieno nousu. Simona Ebersold on ollut tässä kyllä todella arvokas tekijä Pyrinnölle. Tekee paikkoheittoa. Heini Venmannilta se ei ole sen sijaan ihan onnistunut. Ei ole vielä tullut tälle väliaikarastille ja nyt aikaa on kulunut kohta 6 minuuttia. Kyllä. Ja maastossa on siis avausosuuden suunnistajia paljon. Vaihtoon on tullut 780 joukkuetta ylikin. Muun muassa Dream Team. Ja nyt mielenkiintoista, Kirsi Nurmella toi täplä IFK Göteborgilla pysähtyy aika pitkäksi aikaa tuohon harjanteen päälle, mutta lähtee siitä kyllä ihan oikeaan suuntaan kohti rastia, mutta siinä varmaan meni 10-15 sekuntia. Aika pitkä tuumaustauko. Ja edelleen Inga Dampe kulkee ihan omia latujaan tuolla, ei tykkää näköjään letkassa juosta. Mutta tällä kertaa tuolla valinnalla kyllä luulisin, että muutaman sijaan häviää. Kyllä, Paimion rasti, joukkueen numero 24, Ina Westerlund, Inga Dambe, Sara Norgran ja Aleksandra Hornik, eli siellä Puolan maajoukkuesuunnistaja on ankkurina. Ja sitten otetaan selvää, että minkälaisia eksymisiä uralla on ollut Marika Teinillä. Suunnistuskisoissa ei ole tullut eksyttyä ihan hirveän pahasti ainakaan viime aikoina, mutta ei siitä ole kauhean montaa vuotta, kun on viimeksi joutunut, tai kun on viimeksi eksynyt niin pahasti, että on joutunut vaan kompassilla katsomaan, että etelässä on lähin tie ja suuntaamaan suoraan sinne. Mutta sen voisin tunnustaa, että mä oon erittäin hyvä eksymään, jos mut lähetetään ilman karttaa johonkin vähänkin vähemmän tuttuun ympäristöön. Että kerran jos toisenkin on lenkki venähtänyt puolella tunnilla tai tunnillakin, kun on löytänyt itsensä jostain aivan muualta kuin pitäisi. 649. Ollaan päivity. SK Pohjan tähti tuolla edellisellä TV-rastilla 649 kärjestä. Ja sitten kolmannelle väliaikarastille, eli tämä on tämä Sarsa, noin 4,5 kilometrin kohdalla. Kirsi Nurmi, siitä kello käyntiin. Kirsi Nurmi siis opiskelee tuolla Göteborgin Lääkiksessä, on muuten jääkiekkoilija Jesse Puljujärven serkku. Jaha. Saamieni tietojen mukaan. No niin. Stura Tuuna on noin GPS-viivon perusteella 4 minuuttia Pohjan tähteä perässä, eli ei ole Magdalena Olsson pystynyt eroa kaventavaan kärkeen päinvastoin. Avausosuudelta on tullut yli 900 joukkuetta vaihtoon. Ja tämä on nyt siis meidän 3. TV-rasti tällä toisellakin osuudella. IFK Göteborgin Kirsi Nurmi pitää joukkueensa edelleen selvällä kärkipaikalla. Eli Monson, Sara Hagström ovat siis muut IFK Göteborgin viestinviejät tuossa ykkösjoukkueessa tänään. Tässä Venlojen viestissä Kangasala Jukolassa. Tämä on suunnistusurheilun suurta juhlaa. Yli 20 000 suunnistajaa tänään ja tämän viikonlopun aikana nähdään tuolla maastoissa Heponiemen metsissä. 4,5 kilometriä ja Halden putosi siis keulapaikalta, oli vaihdossa ylivoimassa johdossa ja sieltä tulevat sitten seuraavat Inga Dambe, Paimion rasti,
yli puolitoista ero kärkeen. Ja sitten MS Parma, Fredrikstad, Lidingö, KV. Siinä on hyvä letka kyllä tossa. Noin 1.40 tuo ryhmän ero kärkeen. Josefin Heikka, Alfta Ös. 1.51. Paimio ja MS Parma on lähteneet kyllä, tai jos erittäin hyvin tämän osuuden. Anni Heikkonen, Inga Dampe ei missään nimessä tämän osuuden ennakkoon ajatellen parhaita, mutta todella hienot nousut sieltä molemmilla joukkueilla. Rudnaja odotin ihan kärkeen ekalla osuudella, mutta erohan oli yli 2 minuuttia ja Anni Heikkonen on tehnyt saman tyyppistä suoritusta kuin Tiia Istolahti viime vuonna. Ja täällä Simona Ebersold leimaa 10. eli parantanut ja ottanut jälleen kiinni 2.26 ero kärkeen Kirsi Nurmeen. Alftan jälkeen Ukopa Norhus, IFK Göteborgin 2. Eli siinä Stine Backe-Hagner ja Camilla Engstrand. Heidän perässään Simona Ebersold. Ja Halden oli pyrintöä perässä. Mitäs se oli tuolla edellisellä rastilla? Vajaa 2, ei vaan, oli 3.53 ero kärkeen. Pyrinnöllä se oli 3 tasan, eli sitä oli alle minuutti. Ja se on mielenkiintoinen parivaljakko kyllä myöskin seurata. Täällä 3 MS Parman Anni Heikkonen, 1.41 oli ero kärkeen tuolla 3. TV-rastilla. MS Parmalla Tiia Istolahti on sitten seuraavalla osuudella. Ja Maija Sianoja ankkurina siihen peilaten tilanne on erinomaisen hyvä. Kyllä, alkuperäisellä top 10 listalla MS Parma oli 10. nostettiin 9. Göteborg Majona heikkeni, Strand pois ja Wider oli tietysti selvää, että hän ei... Siinä tuli Halden. Kyllä, Halden 3.43. Kalevan Rastin Moli oli siinä häntä ennen. Göteborgin Majona, Fremstad niin ikään, Tullinge, Haldenin 2. ja Rastikarhut. Lynx 4. Jämsän retkiveikot, Lahden suunnistajat Iko Hakaspoikana, Järla, Göteborgin 3. Maalungs, Järlan 2. Parkas IF 406. Parkas IF ja Iidamäri Sedenbergillä on ollut vähän vaikeuksia. Nyt alku lähti hienosti liikkeelle, mutta nyt on ollut laskeva suunta. Ja täältä painelee hurjaa vauhtia Kirsi Nurmi kohti vaihtoa. Halden johti ensimmäisessä vaihdossa ja nyt kärkeen on siis noussut IFK Göteborg. Ja nyt tajusi, että tulee kärjessä vaihtaa. Ajatella, kyllä. Tämä oli tykkiosuus Kirsi Nurmelta. Venlojen viestin toisella osuudella. Ja IFK Göteborghan lähti tälle osuudelle 8. sieltä. 2.08 oli ero kärkeen. IFK Göteborgin kakkosjoukkue oli 6. 8. sieltä kärkipaikalle yli 2 minuutin takaa Kirsi Nurmi. Ja pari minuuttia nopeammin mentiin myös tämä osuus, kuin mitä ratamestarit olivat ennakoineet. Plus tietysti se, että Kirsi Nurmi lähti 2 minuuttia kärjen jälkeen, eli hän oli 4 minuuttia nopeampi. Eli kyllä tämä maasto ei ole ollut niin hidasta ja raskasta ainakaan toistaiseksi kuin mitä ehkä on ennakoitu. Ja tässä näette sitten lintuperspektiivistä toimintaa. Ja puomilla Eli Månsson, Ruotsin maajoukkueen suunnistaja. Kelpo vauhdissa oli maailmancupissa viime viikonloppuna Nuuksiossa. Ja siinä sitten evästykset. Kuinka paljon näillä evästyksillä, kun siinä ehtii lauseen ehkä sanoa, kuinka paljon siinä ehtii siirtämään sellaista niin kuin tärkeää tietoa? No ei siinä mitään tietoa kyllä siirretään, että kyllä se on enemmän niin. Sieltä seuraava Lidingö. Lidingö UK Linné saapuvat täältä. Ei vaan Fredrikstad. Fredrikstad toki numero 22. Eli Mari Olaussen on onnistunut hyvin tässä Fredrikstadin toisella osuudella. Marianne Andersen toi Fredrikstadin ensimmäiseltä osuudelta vuosi sitten keulapaikalla vaihtoon. Ja Camilla Olaussen on heillä ankkuri. On kyllä niin rautaa tuo loppu. Se on kyllä sitä todella. IFK Lidingö, Austerin Kutkaitte tuossa ja sitten Olaussen, nimenomaan Mari Olaussen.
Kyllä näillä kahdella on kyllä todella vahva loppu. Ei ole kyllä huono Göteborgillakaan, eli Månsson, Sara Hagström, mutta ei ihan sen takaliiperiä. Ja siinä tulee jo Simona Ebersold. Kyllä, joten Tampereen Pyrintö on mukana. On yhä voittokamppailussa MS Parma 4. Paimion Rasti 5. Inga Dambelta hyvä osuus ja samoin Heikkoselta tuossa MS Parman joukkueessa. Ebersoldilta aivan tykkiosuus ja on nostanut jo joukkueensa 6. Ja on kyllä ollut tässä iso tekijä nyt Tampereen Pyrinnön toiveiden kohottajana. 2.24 kärjestä toisen osuuden jälkeen. Göteborgin 2. ja Lidingöstä mainitaan vielä. Emma Biesmu siis lähti nyt 3. osuudelle. Anna Bachmann on heillä ankkurina. Oli toisena vaihdossa. Ja Sailakinnillä todella tuima ilme siellä. Ja Sailakinni Tampereen Pyrinnön 3. osuudelle 6. metsään 2.24 ero kärkeen. Ja ensimmäisessä vaihdossa siis Tampereen Pyrintö oli kaukana kärjestä. Ja siinä Hanne Hilo tullut kyllä upeasti. Espoon suunnan nuori joukkue 10. saapuu toiselta osuudelta. On jo tuossa loppuviitoituksella. Kuvassa näette sitten avausosuuden suunnistajia. Ja sieltä Espoon suunnan Hilo, Haapala, Hilo ovat hommansa tehneet ja Melina Lahdenperä on sitten Espoon suunnasta seuraava. Tämä on kyllä niin ilahduttavaa, mahtavaa seurata tätä Espoon suunnan nuorisotyötä ja aivan omilla eväillä on tänne noustu nuori suomalainen teinijoukkue siellä 10 ja kyllä uskon, että heillä on täydet mahdollisuudet taistella huippusijasta ihan loppuun asti. Kyllä, ensimmäisessä vaihdossa 7. Nyt 10. Hieno veto. IFK Göteborg, IFK Lidingö, Fredrikstad, MS Parma, Paimion Rasti, siinä 5 kärki. Ja Tampereen Pyrintö on 20 sekuntia Paimion Rastia perässä. Göteborgin 2. Altaoesa, Ukopan Orhus, Espoon suunta, Göteborgin Majona, KVn 2. 12. Mario Taanila 4.17 erokärkeä Tullinge, Kalevan Rasti, Grace Molly 4.21 kärjestä. Lahden suunnistajat, Lotta Kirvesmies 4.23, Pan Kristianstad, KVn 1. Johanna Hulkkonen 4.35, Rastikarhut 18 4.39. Hulkkonen ei siinä letkas pysynyt. Joo, ei pysynyt siinä tuossa ryhmässä. Sitten IFK Göteborgin 3. joukkue siellä 19. 4.46 erokärkeen Järla siellä 22. Ja Inga Dambe Paimion Rastista haastattelussa seuraavaksi. Inga Dambe taisi olla aika onnistunut suoritus tänään. Joo, onnistuin ihan hyvin. Mä tykkään tuon maastoa, tossa sopii mulle. Nopea kortmetsä. Mutta menit hieman omia polkujasi. Tuossa valitsit vähän eri polut kuin muut, et juossut jonossa. Sopiko se sitten sinulle paremmin? En tiedä, jossain oli ihan paljon porukkaa, sitten täytyy ajatella kiertää ja ajattelen, että oma suoritus on kaiken tärkein. Okei, kiitos. Kiitos. Kirsi Nurmi, toisella osuudella IFK Göteborgin nostit kärkeen. Oliko se kovin helppoa tänään? No tuntui kyllä siltä, että homma oli niin kuin 98% ajasta hallussa, että muutamassa kohdassa oli semmoista pientä epävarmuutta, mutta päätin, että nyt mä teen niin semmoisen hyvän viestijuoksun ja niin kuin otin tosi varman päälle heti, kun rupesi tuntua siltä, että nyt ei ole ihan 100%, että kyllä niin kuin vauhdin puolesta tuntui, että välillä olisi tehnyt mieli jopa kiristää, mutta sitten vaan, että ei nyt, niin kuin, nyt vaan semmoista hyvää viestisuunnistusta ja mun mielestä mä onnistuin siinä tosi hyvin, että oli kyllä tosi hauskaa ja tosi kiva tunne, kun tuntuu, että niin kuin tietää mitä on tekemässä. Siinä sanoit jotain tuossa karttaa antaessa, minkä vinkin annoit? Että omaa hyvää työtä vaan, niin se riittää pitkälle. Kiitos. Kiitos. Toiselta osuudelta on tullut 35 joukkuetta, vaihto Nydalen 6,5 erokärkeen. Lynx siinä edellä Hiidenkirteet. Nydalen ja KV oli vaikeuksissa tämän osuuden loppupuolella. Aika isoissakin vaikeuksissa ja ne on kaksi niitä joukkueita, joita
tässä on silmäkovana seurattu. Myöskin Lynxillä siellä Karolina Sundberg vielä odottaa omaa vaihtoaan. Numero 26. Eli siellä Sanni Norbakkalla on ollut vähän tuskainen osuus. Pohjan tähti on tulossa juuri viimeiselle rastille. Heini Venman. Mutta jo yli 7 minuuttia kulunut kärjen vaihdosta. MS Parman Anni Heikkonen, todella hieno suoritus toisella osuudella. Kerro vähän, miten se meni. No aika yksinäistä työtä, että itse sai koko ajan suunnistaa ja kaikki meni ihan nappiin, että viimeinen suunnistettava rasti tuossa, että siihen tuli semmoinen ehkä 20 sekkaa. Että kävin viereisellä kumpareella, missä ei ollut edes edeltävän osuuden rastia, mutta siinä jotenkin hairahtui, kun oli niin paljon edeltävän osuuden urheilijoita ohitettavana, niin sitten ajattelin, että väistää vähän niitä ja sitten oli viereisellä kumpareella, mutta muuten oli nappiveto. Minkälainen valmistautuminen teillä oli tämänvuotisen Venlojen viesti? No täällä on pari kertaa on käyty leireillä ja sitten karttoja tutkiskeltu ja sinällään osattiin odottaa, että ei mitään kovin spesiaalia tänä vuonna ole niin kuin verrattuna esimerkiksi viime vuoteen. Ja nyt on hyvin pullatuunissa, ei muuta kuin jännäämään, miten käy. Joo, kiitos. Hiisirasti siellä 43. Yli 8 minuuttia ero kärkeä. Mikäs se SK Pohjantähden tilanne nyt on meillä tuossa? Stora Tunasta muuten kanssa mainittu. Joo, Stora Tuna oli tuolla kilometri ennen vaihtoa 11 minuuttia kärjestä. Ja, sama kuin oli ekas vaihdo. Ja Pohjantähti oli 7,5, kun se oli sitten se ero kärkeen vaihdossa 7.42. Sieltähän se löytyi. Sofia Heini Venman 6. nopein tällä osuudella, eli Ebersold on ollut nopein, Kirsi Nurmi toisiksi nopein ja Inga Dampe 3. nopein. Isoja putoajia siellä. Sitten on Kiinehallan Stiver, jäi nopeimmalle 7-8 minuuttia, hävisi Simona Ebersoldille. Mutta näistä meidän top 10 ehdokkaista kuivin jaloin ovat toistaiseksi vetäneet tässä viestissä IFK Göteborg. No IFK Lidingö oli meillä siinä vähän niin kuin kytiksellä top 10 ulkopuolella, mutta Fredrikstad, MS Parma. Ja siinä se sitten onkin, mutta Pyrintö on korjannut tilanteen. Eli Alftaöösä on myös vetänyt kyllä ihan hyvin ilman mitään suurempaa probleemaa, mutta Pyrinnöllä on ollut kyllä vuoristorataa. Tämä Karholan vaikeudet avausosuudella olivat kyllä karuja, mutta Ebersold paikkasi hienosti ja nyt pitää sitten Saila Kinni ja Venla Harjun onnistua. UK Tiissaren 9,5 ero kärkeä. Tampereen Pyrinnön muuten toi 99 voittajajoukkue myös 9,5 mieti kärjestä. Siellä on 46. Se on kyllä kova. 20 vuotta sitten voittivat Venlojen viesti. Katsotaan nyt mikä se joukkue oikein olikaan. Eli siellä Annika Viilo aloitti sijoitus 153. No niin, kukas muu kuin Liisa Anttila. Niin. Nostanut 107 sijaa. Joo. Ja ottanut kärkeä 22 sekuntia kiinni tällä osuudella. Silloin 99 Lissu oli ankkuri. Järjestys ei ole sama kuin sitten oli silloin. Satu Tahvonen, Riina Kuuselo vielä tulessa. Eli mä veikkaan muuten tämä joukkue pysyy 50 sakissa. 20 vuotta myöhemmin. Kyllä. Todella upeata. Domnarvet siellä 58. Seura, joka on onnistunut 3 kertaa voittamaan. Ja Liisa Anttila toisen osuuden 7. nopein. Joo. Se on kova. On. 3 sekuntia nopeampi kuin Anni Heikkonen, 3 sekuntia hitaampi kuin Heini Venman. Joo. Aivan mahtavaa. 66 joukkuetta tullut toiselta osuudelta. Ja katsotaan tuo ensimmäisen osuuden tilanne vielä, että kuinka monta joukkuetta sieltä ensimmäiseltä osuudelta on tullut. Tosta noin kun lyödään tauluun yli 1400 joukkuetta. Haldenin 3 naista juosseet 2 sekunnin sisään tämän toisen osuuden, 1, 2, 3, 8,5 minuuttia hitaampia kuin kärki, eli todella katastrofiosuus Haldenilta. Ja tuossa siis suomalaisjoukkueet kärki kymmenikössä toissa vaihdossa MS Parma, Paimio Rasti ja Tampereen Pyrintö. Siellä 4, 5 ja 6 ja IFK Göteborg oli siis keulilla ero toisen olevaan Lidingöön 1.41 ja Fredrikstad oli sekunnin Lidingöstä. Täällä vietetään leppoisaa kesäpäivää Kangasalla. Toki kaikille tämä päivä ei ihan
niin leppoisa välttämättä ole. Tarkkana pitää olla tuolla maastossa. Ja sitten kolmannelle osuudelle ensimmäinen TV-rasti, ja tämä on tämä tuttu laippa reilun 2 kilometrin kohdalla. Ja siellä on nyt maastossa sitten näitä toisen osuuden suunnistajia. Katsotaan tarkasti. Sieltä näkyy sinivalkoista, eli IFK Göteborg Stora Tuna vaihdossa, sanoitko 11.49? Ei ollut vielä vaihdossa, oli siellä. Kyllä. No nyt tuli vaihtoa, joo. Kolmas osuus. Ja nyt se ero on jo lähes 12 minuuttia. IFK Göteborg, eli Monson leimasi siinä, ja siitä kello käyntiin seuraaviin. IFK Lidingö, Fredrikstad, MS Parma, Paimio Rasti ja Tampereen Pyrintö olivat seuraavina tuossa vaihdossa. Joo, Lidingö 1.42 ja siitä sitten Pyrintö 2.25 ja loput siinä välissä. IFK Göteborg kakkosjoukkue oli 7. ja Isia Base on nyt tällä kolmannella osuudella. Mennään haastatteluun tässä välissä. Liisa Anttila 20 vuotta sitten ankkuroit Pyrinnön Venla-voittajaksi, niin sekö siivitti sitten ne muistot lennokkaaseen menoon toisella osuudellakin tänään? No kyllä tässä ihan suoraan sanottuna tippa tulee linssiin, että mainitsit ton voiton, että olihan se ihan mahtava tunne silloin ja oli nuoria tosi kovassa kunnossa. Nyt ei ole sitten kumpaakaan ja vielä aika lailla toipilas keuhkokuumeen jäljiltä, että sen takia oli ihan täys arvotus kuinka jaksaa, mutta kyllä mä nautin hämäläisestä paikoin ryteiköstä. Askel nousi mielestäni nuorempiin verrattuna ihan kiitettävästi ja Kangasalle pisteet kyllä, että tämä ei ollut mitään maastojuoksua, mitä Lahti meille Venloille viime vuonna tarjosi 3 aikalausuudella. Että ihan tosi iso peukku järjestäjille ja hyvä oli kyllä karttakin, että turhat röpellykset karsittu pois, niin ei niitä rastejakaan tarvinnut etsiä, että oli kyllä kivaa. Tämä on ihan selkeästi ollut teille hieno muistojen matka, kiitos Liisa. Joo, kiitos. Olipa kiva kuulla siinä Liisan mietteitä hersyvästi. Sieltä tarinaa tuli jälleen. Fredrikstad, Marianne Andersen, hän on todella väkevässä vedossa ja lento päällä 1.36 ero kärkeen, eli suunnilleen sama kuin vaihdossa. Mutta on kyllä kova tekijä. Fredrikstad on vahvoilla tässä viestissä. Joo, muutaman sekunnin ottanut kiinni. Lidingö 1.54. Emma Biesmu. Anna Bachmann on heillä sitten ankkuri. Leimasi siinä. Kärkikolmikko on nyt nähty tässä laipassa kolmannella osuudella. Ja tämä kolmas osuus on siis reilut 7 kilometriä pitkä. Ja katsotaan sitten. Sieltä vähän näyttää nyt sellaista kulkua olevan, että siinä tulee siinä 2-3 Saila Kinni. Tampereen Pyrintö on noussut 4. Ero kärkeen on 2.43 ja Kinnillä oli suunnitelma selvillä, mihin hän tuosta lähtee. 18 sekuntia jäänyt kärkeen. Joo. Ja sitten Paimio, Sara Norgran. Kyllä, numero 3, Paimio Rasti tuossa. Ja Tiia Istolahti MS Parma seuraavana. Eli Paimio Rasti numero 24 tietysti ja MS Parma numero 3. Näin se menee. Vajaat 3 minuuttia kärjestä. Ja sitten on mielenkiintoista katsoa, mistä tulee Alta Öössä. Ero kärkeen oli 2.55. Heillä todella kova ankkuri Natalia Gemperlen hahmossa siellä sitten lähtee mutta nyt myöhemmin. Tällä osuudella Irina Nyberg. Joo, Nyberg on kyllä arvoitus. Ei irronnut meiltä näitä tähtiä. Ei rankkauksessa hänelle. Sieltä tosiaan Yle Urheilun verkkosivuilta voitte katsoa. Tietysti tässä vaiheessa nyt peli on jo käynnissä vahvasti, mutta esimerkiksi Jukolaa ajatellen. Ja olisi niin tietysti tehnyt mieli nostaa siihen Jukola top 10 ikallisten nouseva voima. Täältä numero 5 Irina Nyberg, Alfta Ösa 7. Alfta Ösahan voitti silloin Enossa Jukola mutta jäänyt 1.18 selvästi
Ei vaan 57 sekuntia jäänyt kärkeen, eli selkeästi hitaan aloitus näistä kärkiseitsikossa. Kyllä, ja toki voitti Venlojen viestin tämä Helsinglandista läheltä Bolneesia oleva Alf Tajosa UK. Domnarvets noussut 10 kärkeen, ja siellä on Elindalin, korjaan tietysti. Emma Johansson heillä on sitten muuten ankkuri. 4.15 ero kärkeen, paljon pitääkö toi paikkaansa? Oli. Ei pidä paikkaansa, no. Se oli haamuaika, olisi tullut puolet nopeammin tänne väliakarastille kuin kärki. Joo. Joskus tulee näitä. Hyvä näin. Järjen ääni täällä selostamossa puhuu, mutta uskotaan. Nyt on säpinää sitten Espoon suuntaan. Edelleen 10 kärjessä UK:pa Norhus, vajaat 5 Keulilta. Göteborgin 2 meni siinä, Isia Base. Keskimatkan MM-pronssimitalisti Latviasta viime kesänä. Missä tulee Parkas IF, Halden oli sitten siinä. Sieltä tulee juuri nämä 2. Halden, 15, Elena Roos. Ja 4-4 Parkas IF, Alexandra Enlund. Ja sitten siinä myöskin, se oli Pyrinnön isoja joukkueita. Kyllä. Ei ollut 2 vielä siinä. Pyrinnöllä on 30 joukkuetta siis mukana tässä Venlojen viestissä. Halden johti siis ensimmäisessä vaihdossa nyt yli 5 erokärkeä. Järla, IFK Göteborgin 3, Tullinge KV:n 2 meni siinä. Linköping, Kalevan Rastin, Siiri Silvennoinen, Anna-Kaisa Anjala on sitten Lahden suunnistajista tuossa 5,5 ero. Göteborgin Majona, KV:n 1, Mia Niittynen 5,38 ero kärkeen. Malungs, Rastikarhut, Elli Peltomäki 5,43 ja Pan Kristianstad leimanneet tuossa. Ja sitten hypätään jo seuraavalle. Marianne Andersen on ollut selkeästi nopein. Ja seuraavina sitten, tai ei selkeästi, 6 sekuntia Elin Monssonia nopeampi. Tämä kärkinelikko on itse asiassa 4 nopeinta ollut tähän asti. Seuraavana Parkas IF:n Alexandra Enlund ja Elena Roos myös Haldenista siihen nippuun. Hyvin on Enlund suunnistanut tässä 3. osuuden alun. Ja sitten IFK Göteborg kävi jo. Näinkö oli? Kyllä, pakko se on uskoa, että siellä on sitten Monsson käynyt jo tässä. Ollaan uudella TV-rastilla. Mikä tämän nimi oli? Katsotaan Tampereen Pyrintö ja Lidingö. Ja Lidingöltä tulee iso virhe. Erittäin iso koukku siihen. Minuutti 2 mennyt. Tulee 3 minuutin virhe siihen. Joo, vähintään. Ja vielä leipoo siellä juuri. Joo, ei ole vieläkään rastille osunut. Ja tää on nyt siis 3 kilometrin kohdalla, eli tää on Harala. Se tulee tuosta Haralan harjusta tämä. Eli Emma Biesmu Lidingö oli 3. edellisellä väliakarasta. Hei, tiedätkö missä Topelius sanotti kesäpäivä Kangasalla? Oliko se just sillä Harala-harjulla? Oli, Harala-harjulla. Noniin. Oli. Ja yöllä vedetään sitten taas. No totta kai. On se luvattu. Ei me nyt säästetään, hyvät katsojat, teidän Tärykalvoja suorastaan, joo. IFK Göteborg on tässä jo käynyt. Biesmu. Eli Monsson tietysti, Eli Monsson. Marianne Andersen oli 1.37 perässä ekalla väliaikarastilla. Ja sitten siinä oli Biesmukin, niin Norgran Istolahti. Mutta nyt on Biesmulla ollut siellä vaikeaa ja taitaa olla ihan yhä vaikeaa. Ja sieltä varsin raskaa kuuloisesti Marianne Andersen hengittää tuossa yli 1,5 minuuttia. Moninkertainen arvokisan mitalisti. Pitkä ura on takana ja vauhdilla matka jatkuu. Yli 1,5 minuuttia on näiden 2 joukkueen välinen ero kärki mittelössä. Pysynyt täsmälleen samana. No onko Pyrintö noussut nyt 3? Odotellaan Saila Kinniä, ankkurina Venla Harju. Saila Kinni oli 2.44 ja siinä heti sitten kintereillä Saara Norgran, Tiia Istolahti ja siitä sitten oli minuutti Alf Tajösaan ja sanoisin, että siinä on se nippu, se seitsikko, joka tänään voitosta tulee taistelemaan. Seuraavina sitten oli Espoon suunta, Panorhys, Göteborgin 2, Parainen ja Halden tietenkin. Halden vielä. Jos Elena Roos saa tosta kovaa vauhdin päälle ja sitten myös toivotaan, että Alexandra Enlund on siinä mukana, niin siinä tulisi herkullinen tilanne, kun Marika Teini ja Amy Nymalm lähti sitten ajamaan takaa. Amy Nymalmhan
teki sellaisen uroteon tuolla Tiumilassa, että likisti loppukirissä Tove Alexanderssonin ohi. Joo. Ja se on kyllä kerännyt paljon huomiota. Kyllä, olemme yli 5 minuuttia muuten edellä ratamestarin ihanne aikaa. Ja edellisellä väliaikarastilla juuri Halden oli se reilu 5 kärjestä. Mutta ero ja Pyrinnöllä oli se reilu 5,5. Saila Kinni jää kyllä nyt Göteborgille ja Fredrikstadille. Nyt on tullut yli puoli minuuttia lisää. Ja osuuden alusta laskien minuutin verran tullut takkiin. Tampereen Pyrintö on silti noussut kolmanneksi ohi Lidingön. Hieno nousu toki, mutta nyt on tällä osuudella minuutin verran tullut tappiota kärjelle. Tampereen Pyrintö kolmantena. Ja Tampereen Pyrintö ensimmäisessä vaihdossa 5.50 kärjestä, toisessa 2.24. Ja ensimmäisessä vaihdossa Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue oli viestissä hienosti toisella sijalla Haldenin jälkeen. Ja IFK Göteborg johti toisessa. MS Parma 4.03, mitä sanottiin, ja Istolahti. No siihenkin on tullut yli minuutti. Kilometrin matkalla minuutti 3 sekuntia, mihin on tipahtanut sitten Saara Norgran, oli tässä Kinnin ja Istolahden välissä edellisellä väliaikarastilla. Paimion rasti numero 24, Saara Norgran siis tällä kolmannella osuudella, ja puolalainen Aleksandra Hornik on PR:n ankkuri siinä. 2.4 Norgran, 4.38 on nyt ero kärkeen. Joo, siinä on tullut Paimiolle kyllä minuutin mutkat, ja Nyberg vetää aika hyvin. Joo, Irina Nyberg 4.47, mutta on siihenkin tullut minuutti. Mutta Norgranille lähes 2. Ja heillä on sitten Gemperille ankkurina. Göteborgin ankkuri on Haagström, Fredrikstadilla Camilla Olausseen, Pyrinnöllä Harju, MS Parmalla Sianoja, Paimion rastilla Hornik, niin kuin tuli todettua, ja Gemperille Alfta Oisala. 6 joukkuetta on käynyt tässä kolmannella osuudella toisella TV-rastilla. Haralassa. Ja näistä 6 muuten kuitenkin 5 on siinä meidän top 10 veikkauksessa. Paimion rasti on kyllä ollut todella hyvä tässä viestissä. Ina Westerlund, Inga Dampe hoitanut homman todella hienosti. Saara Norgranille tässä nyt tuli pienet mutkat, mutta kokenut joukkue tekee upeaa tulosta jälleen edellisellä TV-rastilla SK Pohjantähti Sofia Haajanen kärjestä 7.25. Jämsän Retkiveikot 6.45 keulilta. Lynx 6.40. Ja siinä Aleksandra Enlund hienosti menee edelleen. Ja Halden Elena Roos, mitä sano, 6 minuuttia Halden kärjestä, minuutin verran tullut lisää. UK Kore, IFK Lidingö, IFK Göteborgin 2, Malungs, IFK Göteborgin 3:nkin siihen, 3 joukkuetta 13 joukossa. Orhus 14, yli 6 minuuttia. Tässä on iso rykelmä, todella iso. KV 15, Rastikarhut Lahden suunnistajat. Ja siellä ankkurina siis Minna Kauppi ja nyt Anna-Kaisa Anjala. Joo, Miia Niittynen noussut hienosti, mutta kaikki joukkueet jääneet kärkikaksikolle kilometrin matkalla puolesta minuutista 2 minuuttiin. Eli kyllä siellä nyt Göteborg, Fredrikstad tekee kovaa kyllä jälkeen siinä. Göteborgin Majona Espoon suunta. Vähän tullut nyt Melina Lahdenperälle takamatkaa tässä. 6.40 ero kärkeä. Ajatellaan minkälainen joukkue tuo Göteborgin Majorina olisi, jos siellä olisi Judith Wider ja Liina Strand mukana. Kyllä. Viime vuonna Venlojen viestissä tuli kakkossija. Ja kova nousi ja UK Kooren Kaisa Riispy, ei mikään yllätys. Sieltä 28 noussut 9. Nydalen siellä 21, Lynx, siinä meni Sundberg. Ja KV:n 2. Lotta Eerola. Kyllä. Silje Ekrol Jaaren on Nydalensin viestin vie ja heillä ankkurina on Anne-Margaret Hausken Nordberg. Siinä on nimellä mittaa. Numero 9 on Iktisa, Sandra Grossberga, 7,5 minuuttia kärjestä.
Ryabkina heillä sitten Ja Pohjantähden Sofia Haajanen. Siinä, 7.42. 25 joukkuetta on tässä käynyt. Sari Anttonen on Pohjantähden ankkuri sitten aikanaan. Hiiden kiertäjät 7.51. Julian Novikova ja Tullinge leimasi tuossa. Ja katsotaan Pohjantähti. Hei, Sofia Haajanen vetänyt täsmälleen samaa vauhtia kuin kärki. Noniin. Eli Sofia on hyvässä nousussa, mutta kaukana tietysti ollaan. Hei, sijoitus on noussut 14. Retkiveikko tuossa 8. Joo, siellä Merja Rantanen tietenkin ankkurina. Eli Jämsän retkiveikollakin kaikki 3 ensimmäistä viestiviä ja junioreja. Kyllä, Mikaela Karjalainen on nyt. Ja tässä 8-9 väli. Mitäs sanot? Sieltä Göteborgin Månsson lähtee hakemaan polkureitinvalintaa. Tämä on tosi mielenkiintoinen väli. Tässä on monta eri vaihtoehtoa ja katsotaan mitä tekee sitten just näin. Eli no ei sieltä polkua kuitenkaan ihan ympäri asti lähtenyt Månsson kiertää, mutta Marianne Andersen lähtee oikaisemaan ja se on kyllä nopeampi. Otti kiinni. Ottaa siinä selkeästi kiinni kyllä. Ehkä ei ihan puolta minuuttia tavoita ja kaikilla on kyllä lähtösuunta tonne rastiväliviivasta oikealle, niin kuin nähdään myös Sailla kiinni on. Ja nyt ollaan livessä, eli sen takia täplät liikkuu aika hitaasti. Tässä on vaihtoehtona myöskin lähteä tuolta vasemmalta, pikkusen rastiväliviiva vasemmalta puolelta rinnettä, loivaa rinnettä pitkin kohti ysirastia sieltä tien mutkan päästä. Mutta toi vihreä ei nyt oikeastaan ketään niinku houkuttele tässä No ei, kyllä vihreä on oikeasti se hidastaa huomattavasti, eli kyllä täällä valkoisia alueita tässä nyt tietenkin kannattaa käyttää. Siellä on näkyvyys parempi, helpompi suunnistaa ja nopeampi juosta. Ja Kinni on siellä lähtenyt tuolla otti väärän polun siitä alle ja ehkä hiukan menettää nyt sitten asemiaan siinä. Sieltä nähdään muuten Halden on tulossa kyllä kovaa vauhtia, lähestyy tätä porukkaa. Joo, katoppa Kinni puikkaa tosta, katsoo, että siinä on kapeampi. Joo, samantyyppisesti kuin Marianne Andersen. Eli kyllä jos tonne polulle lähtee, niin sitten kannattaisi mun mielestä kyllä ehkä kiertää ihan tonne tien päähän asti ja sieltä vasta lähteä sitten tonne mäkialueelle. GPS:ssä siinä on minuutin häntä, eli tuosta voimme päätellä, että IFK Göteborg ja Fredrikstadin ero on nyt se minuutin luokkaa. Ja se oli 1.37, joo. 1.36. Meillä vähän heittelee nämä sekunnit näköjään tuossa, mutta sillä nyt on niin väliä sinne päin se osuu. MS Parma on 4. Paimiorasti Alftaösa näkyvät tuossa Halden, samoin UK Koore myös. Mutta kyllä tuo ero noista 2 joukkueesta tähän suomalaisnippuun on suomalaisin silmälaseen katsottuna vähän semmoinen huolestuttavan kokoinen. Kyllä siinä on Venla Harjulla, Maija Sianojalla ja sitten MS Parman Paimion Rastin Aleksandra Hornikilla on kyllä kova paikka ja sitten siinä heti tietysti Paimion kintereillä nyt on Alftaössä ja sieltä lähtee Natalia Kemperle liikenteeseen. Parka CF ei tässä nyt näy, hehän oli yhdessä Haldenin kanssa siinä aikaisemmin TV-kuvissa, ja nyt tuli tilauksesta ja samassa porukassa mennään edelleen ja he lähtee nyt vähän suoraviivaisemmin liikkeelle, ei lähde polkuja hakemaan ja itse asiassa Aleksandra Ernlund siellä vetää hienosti letkaa. Joo, kyllä. Ja tästä otetaan sen verran, katsotaan tuonne taaemmas. Ensimmäiseltä osuudelta on tullut vaihtoon 1650 joukkuetta. Ja toiselta osuudelta on tullut vaihtoon 285 joukkuetta ja koko ajan tulee. Ja kärjen osalta siis 3. osuus käynnissä. Alftaösa on siellä letkassa mukana kamppailemassa ihan kärkipään sijoista ja heillä on ankkurina Natalia Kemperle, joka hänkin on tällä pitkällä urallaan kenties eksynytkin välillä. And once I lost in a training, same year, 2 years ago in Estonia, and it was very close to Russian border, and I was
without compass because it was like a training from a German team, and like they told, it's training without compass. But I left it in a car, and in Estland I've been out from a map, and I had no idea which side. I even didn't have a sun. It was going to be dark, so that I was like completely lost. For like I found the one also German girl who were also lost there, and she first question from her was like, how did you find me? And from her position it was nice question. So, but for luck she had a compass. So with her compass we managed it like in 1 second, and then like we came back. Parisuunnistajat ja Pan Århus ovat noita. Paimio Rasti Saara Norgran omalla reitinvalinnallaan. Tänne ollaan jälleen saatu ratamestareita, Petteri Laitinen ja Jarkko Liuha, tervetuloa jälleen. Ja nyt ollaan saatu Venlojen viesti sitten mukavaan käyntiin ja yllätyksellinen hyvä kilpailu, niin kuin äsken totesitte. Vähän teiltä kommentteja, miten kisa on edennyt, odotetunlaisesti vai onko jotain yllätyksiä? No, yllättävän paljon siellä virheitä tehdään, että kyllä se kisatilanne vaikuttaa. Mutta näyttää, että ihan suunnistuskisat on saatu aikaiseksi. Ollaan vähän aikataulua edellä. Onko se odotettua vai johtuuko se hyvästä kelistä vai mistä? No varmaan keli on täysin optimaalinen tällä hetkellä, että maasto kuiva, keli on tämmöiseen kestävyysliikuntaan niin just passeli. Ja ehkä meidän koejuoksuvauhti, mitä me ollaan Petterin kanssa tuolla maastossa menty, niin se ei ole enää sitä maailman huippua. No metsästä on tullut tietysti jo huippusuunnistajia. Oletteko te kuulleet jotain kommentteja radoista ja maastosta itse? En ole henkilökohtaisesti kuullut. Vähän kuuntelin tuossa mitallihaastatteluja ja tuntuu siltä, että niillä, joilla on mennyt hyvin, niin sanoo, että oli oikeastaan aika helppoa. Ja sitten varmasti on toisen näköisiäkin mielipiteitä. Mites sinulle? No kyllä nuo isot virheet aina vähän niin kuin yllättää, että päästään mopon karkaamaan käsistä noin pahasti, että tietyllä tavalla semmoinen kontrolli. Tämä on tiukka kilpailu ja jännitystä ilmeisesti ilmassa. Niin onko se niin, että jos ratamestarien vauhti ei ollut ihan maailman huippuluokkaa enää, mutta ne suunnistustaidot on sitten olleet, koska radasta on tullut ainakin tarpeeksi haastava? Joo, eiköhän se näin ole, että tosiaan omaa vauhtia täytyy kritisoida vaan, että ei pysty vastaamaan. No jos tästä katsotaan ihan vähän sitten jo eteenpäin yötä kohti, voiko sieltä odottaa sitten yhtä lailla yhtä hyvää suunnistuskisaa ja yllätyksellistä? No varmasti, ja ehkä se, että niitä Excel-taulukoita, mitä sinne Jukolaan on luotu, niin varmaan niitäkin voi tarkastella vähän kriittisesti, niin kuin aikoja voi olla, että mennään sielläkin nopeampaa. Minkälainen tunnelma teillä tällä hetkellä? Onko olo helpottunut? 5 vuoden projekti on nyt tavallaan tässä kohdassa, että eletään sitä korjuuvaihetta, huippuhetkeä. No joo, onhan tämä ilman muuta, että tuossa tietysti toi lähtö on semmoinen, että näkee, että homma lähtee hyvin käyntiin ja ensimmäinen osuus, kun tulee vaihtoon, nähdään, että saadaan tulokset kaikille oikein ja sen jälkeen tämä on nautiskelua. Nyt jäädään sitten jännittämään, miten Venlojen viesti ratkeaa. Kiitos teille tässä vaiheessa ja palataan jälleen myöhemmin. Kyllä tässä jännitystä on yhä ja aivan varmasti sitten vielä paljon tässä tapahtuu. Viestin edetessä 3. osuus on siis käynnissä ja sillä seuraavalla väliaikapaikalla IFK Göteborg ja Fredrikstadin välinen ero, kärkikaksikon välinen ero on vain 28 sekuntia. Tampereen Pyrintö 3.23 kärjestä ja Haldenin teltalla on tällainen tunnelma. Ja Marianne Andersen on ottanut siis, siinä nähtiinkin GPS Elin Monssonilta pienet haparoinnit. Andersen pitää osuuden selkeästi kovinta vauhtia. Ja Sailakin niin etenee samaa vauhtia. Elin Monssonin kanssa on edennyt nyt tämän pitkän rastivälin, mutta jäänyt minuutin Fredrikstadille lisää. Ja kun muistetaan, että Fredrikstadin ankkurina on Camilla Olausseen, niin kyllä. Heillä on kyllä nyt tällä hetkellä, voisi sanoa, voiton avaimet käsissä. Sara Hagström toki myös maajoukkuetason suunnistaja, mutta ei samaa kaliberia kuin Camilla Olausseen.
Ja sitten väliaikarasti noin 6 kilometrin kohdalla ja tämä kolmas osuus on siis reilut 7 kilometriä pitkä. Tästä on siis vielä rapiat kilometri vaihtoon ja tämä on siis Roine, kyllä. Roineen armaiset aallot. Kyllä. Ja Roinehan on tuo järvi täältä kilpailukeskuksesta katsoen etelän suunnassa. Ja sieltäkö sitten saapuu ensimmäinen ja sinivalkoinen asuilla IFK Göteborg. On edelleen kilpailun kärjestä ja kovin kaukana ei ollut siis Fredrikstadin Andersen tuolla edellisellä väliaikapaikalla. Ero oli vain 28 sekuntia. Ja sinne kolmannelle väliaikarastille on nyt sitten tullut nippu Paimio Rasti, MS Parma, Alfta Össä ja Pargas IF. Alexander Enlund noussut siihen porukkaan. Reilu 6 kärjestä. Mutta yli 6 minuuttia tämä nelikko jo kärjestä. Ja kaikki ovat olleet 2,5 minuuttia hitaampia kuin tämä nainen. Tässä näin Marianne Andersen, joka on tykittänyt hyvää kyytiä. Ero kärkeen on yli puoli minuuttia. Ja tässä Tampereen Pyrintö ja Fredrikstad Andersen on siis kisassa toisena, Saila Kinni välillä 12.13. Ja siitä nähdään, että se on 3 minuuttia toi ero. Edelleen samana pysynyt suurin piirtein karkeasti arvioiden sieltä edelliseltä radiorastilta. IFK Göteborg siis edelleen kärkipaikalla, Sara Hagström heillä ankkurina. Eli siinä on ihan maajoukkuetason naisia tuo koko nelikko kvartetti heiltä tänään. Meritrane Ödum, tanskalainen aloitti, Kirsi Nurmi, suomalaissuunnistaja oli toisella osuudella, nyt Månsson ja Hagström on ankkuri. Ja ankkurin vertailuksi tämä tässä menee. Stora Tuuna on pudonnut niin kauas kärjestä, että emme jaksa uskoa, että Tuve Alexandersson ihan rakettivaihteellakaan siellä kärkikahinoihin enää nousee, vaikka varsin pelottava ankkuri on toki kyseessä. Ja nyt muistetaan, että Pargas IF:n Alexander Enlund, hän on tosiaan tällä osuudella ollut vahva, niin oli Haldenin kanssa yhdessä siellä edellisellä väliaikarastilla, mutta kyllä. Nyt Halden on sitten seuraavassa letkessä, jota vetää Nydalen. Silje Ekrol Jaaren on ollut osuuden 3. nopein ja Elena Roos on ajettu siitä ison letkan toimesta kiinni ja siellä on sitten Pohjan tähden Sofia Haajanen, hän on osuuden 2. nopein. On nyt jo sijalla 10 ja sitten siinä on iso porukka ja suomalaisia siinä. Tampereen Pyrinnön 2. Lotta Eerola ja KV:n Mia Niittynen, Lynxin Karolina Sundberg ja Lahden suunnistajien Anna-Kaisa Anjala sekä Espoon suunnan Melina Lahdenperä ja Rastikarhujen Elli Peltomäki. Siinä on 17 joukkuetta 44 sekunnin sisällä, eli melkoinen letka. Kyllä, sijasta 8, sijaan 23, eikä siellä Van Christianstadkaan kovin kaukana ole. Tullinge ja Göteborgin Major, Göteborgin Majorna lähes 9 ja kärjessä ero 34 sekuntia. Eli Månsson IFK Göteborg ja Marianne Andersen Fredrikstad SK välillä. Joo. Siinä edelleen kävi nyt jo sitten Andersen jo seuraavalla väliaikarastilla. Kyllä. Ja tuossa tietysti mainitsitko Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkueen Lotta Eerolan on muuten siellä samassa isossa ryhmässä. Ja ei pysty Saila Kinni karkikaksikkoa kyllä tavoittamaan. 3.23 oli edellisellä rastilla kärjestä Saila Kinni Tampereen Pyrintö. Pyrintö, joka on juhlinut edellistä suomalaisten Venlojen viestin voittoa silloin 2010 suomalaisjoukkueen. Ja silloin ankkurina Alni-Maija Finke, eikö niin? Oliko kyllä, se näin? Tarkistetaan se vielä. Näette tässä Saila Kinni. Tampereen Pyrintö 3. sijalla. Mutta ero vaan vääjäämättä kasvaa. Sitä on tullut nyt Marianne Anderseniin jälleen se 10-15 sekuntia lisää. Kyllä, ja Kinni oli silloin siinä voittajajoukkueessa toisella osuudella. Venla Niemi, nykyinen Harju
oli ensimmäisellä osuudella, Riina Kuuselo 3. ja Anni-Maija Finkke oli 4. osuudella silloin 2010 Tampereen Pyrinnön voittojoukkueessa. Jaha, täällä sitten Paimion Rasti, Pargas IF, Alfta Öösa ja MS Parma. Varsinaissuomalaisena tämä on kyllä, mukavaa katseltavaa, eli kotimaakunnan seurat todella vahvassa vedossa. Yhtään näistä joukkueista ei missään nimessä voinut etukäteen ajatella ihan top 3 tänä vuonna, mutta vaikka Parma viime vuonna olikin 3, mutta kaikki menneet kyllä edenneet todella upeasti, ei isoja virheitä. Ja hämäläisillä joukkueen seuroilla sitten Pyrinnöllä ja KV:llä on ollut aika paljon enemmän vaikeuksia. Niin, tapahtumia on ollut tuossa. Varsinais-Suomessa on selvästi nyt niin kuin valmistautuminen viimeistely onnistunut. Niin, onko se sitten viimeistely vai mitä, mutta ainakin tänään on nyt homma toiminut. Ja sitten 6,5. Eli toiseksi viimeinen Rasti. Kyllä. Sieltä tullaan. Eli Månsson jatkaa edelleen kärkipaikalla ja missä on Marianne Andersen. IFK Göteborg nousi toisella osuudella Viestin kärkipaikalle. Ja sen sinne nosti Kirsi Nurmi. Månssonilta vakuuttava suoritus. Ei ihan ole pystynyt pitämään Marianne Andersenin vauhtia, mutta Andersenilla on nyt ilman muuta tietyllä tavalla ollut helpompi tilanne, kun on taka-ajajana. Mutta nyt ero ei ole kyllä ainakaan pienentynyt. Eikä näy vielä Andersenia tässä. Sieltä tulee numero 22. Siitä ei nyt tullut väliaikaa. On se itse asiassa pienentynyt. Se on 28. Andersenilta hyvä osuus. Fredrikstad on vahvoilla tässä. On kamppailemassa Venlojen Viestin voitosta. On toki tällä hetkellä kilpailussa toisena. Ja täältä sitten kannustushuudot raikuvat metsän reunaan. Saapuu IFK Göteborgin Eli Månsson. Ja hän saapuu ensimmäisenä tähän viimeiseen vaihtoon. Hetken kuluttua kärki säntää ankkuriosuudelle ja sinne pääsee IFK Göteborgin Sara Hagström. Ja ihan kuin olisi saanut uutta virtaa vielä. Kyllä tämä loppuviitoitus, Janne, on sellainen, että tässä nähdään sellaista ylvästä juoksua aina näiltä menijöiltä, kun yleisön silmien edessä pääsevät kirmaamaan. Niin, ja kun toi musiikki alkaa raikaamaan, tietää, että kärjessä tullaan, niin kyllä siitä tulee vielä aikamoinen ekstra energia. Tampereen Pyrintö 4 minuuttia kärjestä ja 3,5 ero kakkossijaan tuolla edellisellä väliaikarastilla. Ja täältä näin lähellä on Marianne Andersen ja Fredrikstad SK norjalaisjoukkue pääsee mahtavasta paikasta sitten lataamaan tähän ankkuriosuudelle. Camilla Olausseen mahtava viime kausi nousi maailman kärjen tuntumaan loppukaudesta ja tällä kaudella häneltä on nähty vahvaa menoa. Niin nähtiin myös maailmancupissa viime viikonloppuna yksi virhe tietysti taka-ajossa oli sitten kallis. Hän ehti jo nousta Marika Teinin edelle. Sara Hagström, IFK Göteborg. Täällä näin huutaa, että tänne näin ja siitä vaihto. Ankkuri on matkalla kärkijoukkueesta. Ja aika tyhjiin veti Eli Månsson. Ja Fredrikstad on 39 sekuntia perässä. Andersen lähestyy puomia. Ennakkoarveluissa niin Fredrikstadin ja Pyrinnön ero oli se, että Fredrikstadilla yli 40 Marianne Riddervold-Kaars aloittajana ja Pyrinnöllä Lotta Karhola. Sen perusteella arveltiin, että Pyrintö pääsee karkumatkalle, mutta nyt näin osat on käynyt toisinpäin. Riddervold-Kaarsilta hieno varma aloitusosuus ja sitten Karholalta todella paha epäonnistuminen. Ja kyllä tämä nyt vaikealta näyttää. Vaaditaan Camilla Olaussonille, että hänen vauhtinsa tiedetään.
En usko, että Sara Hagströmillä pitäisi olla mitään mahdollisuuksia häntä vastaan, ellei sitten virheet ratkaise tätä kilpailua. Ja Marianne Andersen tässä. Elin Månsson, hurdant lopp hade du idag? Jo, det var stabilt. Jag var lite stressad hela tiden, men jag höll ihop det bra. Kom stressen av det att du ledde när du gick ut? Jo, jag visste inte riktigt hur stor ledning jag hade, men jag märkte ju att det aldrig var någon bakom mig, så jag ändå kände mig ganska trygg. Och du kom ganska nära Marianne Andersen. Visste du om vilket ett avstånd var? Nej, jag visste inte riktigt vad det var, men jag tyckte jag såg en vit tröja på slutet, men då var jag kanske lite stressad, så jag gjorde en liten fel på slutet, kanske 20-25 sekunder. Okej, så det kunde ha varit riktigt jämnt här nu. Det är ett enda jämnare, men ja. Men vad tror ni om sista etappen nu då? Hur kommer det hela att sluta? Jag tror det kommer bli väldigt tajt, men jag hoppas på blåvit seger. Ja, jag tror också det blir tajt, men jag hoppas på Fredrikstad. Vi får se hur det går. Tack. Eli Månsson siinä kertoo, että hän odottaa sinivalkoisten voittoa, eli IFK Göteborgin värien pysyvän tuolla kärkipaikalla. Ja Månssonilla oli melko stabiili, tasapainoinen kilpailu. Hän ei tiennyt tietysti, mikä tuo ero on takana tuleviin. Tampereen Pyrinnön Saila Kinni lähestyy täällä näin kilpailukeskusta. Hän on tulossa vaihtoon. Ja tuossa, eli Månsson kertoi tosiaan, että tiukkaa kisaa tässä loppuun asti on odotettavissa. Hagström on ensimmäisenä nyt ankkuriosuudella ja tuossa muuten Marianne Andersen vielä kertoo, että hän lopussa pääsi näköetäisyydellekin pari kertaa eli Månssonin, mutta teki sitten noin 20 sekunnin virheen ja toki sitten Marianne Andersen uskoo Fredrikstadin nousevan tässä kilpailussa kärkipaikalle ja Tampereen Pyrintö on yli 4 minuutin päässä kärjestä. On toki noussut kolmanneksi tässä kilpailussa, mutta ero on vallan suuri. Ja täällä sitten Venla Harju odottaa malttamattomana, keskittyneenä pääsyä ankkuriosuudelle jahtiin. Ja ero, se on iso. Ja Tampereen Pyrinnön nousu ykköseksi tässä Venlojen viestissä vaatisi kärjeltä mahtivirheitä. Kyllä se näin on. Toisaalta Pyrinnöllä on aika turvallinen tilanne tonne taaksepäin, mutta on ihan selvää, että voittoa he on tästä kisasta lähteneet hakemaan ja sitä varmasti Venla Harju lähtee hakemaan. Seuraavat joukkueet sitten noin 2-2,5 minuutin päässä takana ja siellä ei ole, no on siellä tietenkin Natalia Kemperle todella kovana ankkurina lähtemässä takaa jo. Venla Harju pääsi matkaan mammalomaltaan palanneet Saila Kinni ja Venla Harju Tampereen Pyrinnön 3. ja 4. osuudella ja Kinni on hommansa hoitanut, Tampereen Pyrintö on noussut 3. Siellä Parkas IF:n Ami Nyman odottaa lähtöä ankkuriosuudelle ja numero 44. Todella upeaa jälkeä tehnyt tämä Biffenin ensin kokenut Yvonne Gunel aloituksessa upeasti ja sen jälkeen Ida-Mari Sederberg ja varsinkin ja tällä osuudella Aleksandra Enlund tehnyt aivan mahtavaa. Joo, ja Kemperle tuossa noin numero 5, Alfta Ösan ankkuri. Ja täältä sitten on tulossa Irina Nybergiltä hyvä osuus ja sitten siinä on Parkas IF. Aleksandra Enlund. Enlund hienosti on juossut tässä ja Parkas IF on kilpailussa aivan siinä kärjen takana. Sieltä siis Alfta Ösa ja Parkas IF saapuvat vaihtoon. Ja Parkas IF muuten voitti sen ensimmäisen viestiliiga-osakilpailun kevätyön viestin. Ja Aleksandra on nostanut sieltä 20 nyt 5. joukkueen ja tekee kovan osuusajan myöskin. 2 minuuttia taitaa tulla eroa osuuden nopeampaa. Joo, ja lähellä on tuossa Irina Nyberg ja näin leimaavat vielä viimeisen kerran 3. osuudella Alfta Ösan Nyberg ja Parkas IF:n Enlund. Enlund on näitä meidän nuoria toivoja.
Kyllä, Enlund 4 sekuntia hitaampi kuin Saila Kinni ja vajaa 3 minuuttia häviää toki Marianne Andersenille. Hyvä osuus. Erittäin ja Parkasiev hienosti 5. Tosiaan Finspringillä paraislaiset olivat toisia. Siinä kyllä Ami Nyman nyt ensimmäistä vuotta naisten sarjassa oleva suunnistusperheen tytär, niin joutuu kyllä elämänsä tiukimpaan paikkaan, kun lähtee tuosta Kemperlen kanssa lähtöviitotusta paukuttelemaan, kyllä. Niin siinä saattaa lepposa fiilis kyllä olla aika kaukana. Ja näin siinä kävi, että tuossa kartanvaihdossa tuon vaihtoleimauksen jälkeen vielä, niin Enlund polkasi Nybergin edelle. Paimion Rasti 7,5 kärjestä. Sara Norgran on tulossa sinne karttatelineelle ja Hornik siellä puomilla jo odottaa. Nydalen, Silje Ekrol Jaarel ja Ann-Margaret Hausken Nordberg heillä. Elena Roos, Sveitsin maajoukkuesuunnistaja, Halden 8. vajaat 8 ja sitten MS Parma, Tiia Istolahti ja Maija Sianoja on heillä ankkuri. Ja Sofia Haajanen tulossa sieltä 10. Saila Kinni Jussi Eskola selostamosta totesi, kun näki ilmeesi tuossa startissa, että siinä oli taistelijan luonnetta, niin kerro vähän, mitenkä heti lähdit tuosta ajamaan kärkeä takaa? No sopivan aggressiivisesti, että mulle ei ihan sovi semmoinen, että ihan hullun raivolla menee, että sitten niin ei kyllä lippu löydy, että pitää olla semmoinen oikein maltti matkassa, mutta kyllä siellä oli pätkiä, jolloin sai ihan tuupata niin paljon kuin jaksaa. Mitä yli 1700 naista lähti Venäjän viestiin kisamaan, mutta sinäkin siellä yksinkö siellä sait töitä tehdä? No joo, kyllä aluksi oli tosi paljon aikaisempien osuuksien menijöitä, mutta sitten yhtäkkiä se lähti omille reiteille, niin sitten aika pitkäänkin sain mennä ihan yksin, että ei näkynyt muita. Editkö huikkaamaan Venlalle siitä mitään? Tietysti tuossa on vähän eroa kärkeen, mutta millä mielellä lähetit Venla vielä ankkuriosuudelle? No sanoin, että suunnista, että se on ihan hyvä tänne hämäläisiin maastoihin, että ei ehkä ollut niin pahaa, mitä odotettiin, että oli hyvä näkyväisyys ja selkeitä, mutta on siellä aina muutama semmoinen killerirasti, mitä voi koukata. Kiitos Saila. Ja joukkueita tulee lähes solkenaan. 3. osuudelta Lahden suunnistajat 18, 9, 17 ero kärkeen ja siellä LS:n ankkuri numero 41 Minna Kauppi odottaa puomilla siinä ja hänen vieressään on UK Panorhusin ankkuri. Ja Minnalla lähtiessä eroa 5. sijaan alle 2 minuuttia. Niin, se ei ole paljon. Ei mitään paineita Minnalle, mutta häneltä on nähty niin monenlaisia suorituksia tässä vuosien varrella, että en yllättyisi kyllä mistään. Ja siinä Kauppi odottaa tässä näin. Anjala saapuu noin ja siinä vaihto. Minna Kauppi lähti ankkuriosuudelle. Lahden suunnistajat 18. 22 joukkuetta on tullut siis tähän viimeiseen vaihtoon. IFK Göteborg ja Fredrikstadin välinen ero vajat 40 sekuntia. Tampereen Pyrintö 40 kärjestä. Alftaöössä 6,5. Parkas IF oli siinä samassa. Paimion Rasti 7,5. Nydalens, Halden, MS Parma, SK Pohjantähti, Lynx, UK Kore, KV, Iktisa, Espoon suunta, UK Panorhus, Tampereen Pyrintö 2. ja Lahden suunnistajat. IFK Göteborgin 3. joukkue ja Tullingin 20 parhaan joukossa. Ja Sofia Haajanen osuuden 3. nopein nosti joukkueen sieltä 39 sijalle 10. Ja sitten tämä on nyt kuvaa ankkuriosuuden alkupätkältä. Tässä nähdään Olausen jahtaa siinä IFK Göteborgin ankkuria Sara Hagströmiä. Joo, ja ero on kyllä suurin piirtein sama se taitaa olla. Nyt nähtiin ensimmäisen kerran se ensimmäisen tai 4 rastin hajonta tuossa, joka on kaikilla osuuksilla ollut. Ja siinä on melkoista siksakkia. Kyllä, ja meillä on tiiviiseen tahtiin näitä TV-rasteja tässä ankkuriosuudella ja sieltä tulee Sara Hagström kärjessä. IFK Göteborg edelleen. Ja toisella osuudella siis tuon kärkipaikan otti. Ja todella kova Camilla Olausen on sitten Fredrikstadin ankkuri. Stura Tuuna muuten
vaihtoon 11.39 kärjestä. 11.39. Joo, sieltä noustaan kyllä vielä. Löydäänkö Jussi vetoa? Onko? Tai ei ole vielä muuten, ei ole vielä vaihtoon tullut. Mä hätäilen, se on väliaikarasti jossain tuolla. Mutta joo, Julia Jakob vetää ihan ei tuli vaihto 11.39 ihan osuuden kärkiaikoja ja Tuve Alexander lähtee nyt sieltä sitten taka-ajoon. Ja viime vuonna hän oli 5 minuuttia nopeampi kuin toisiksi nopein ankkuriosuudella. Kyllä. Ja 5 minuuttia tosta, mistä hän lähtee, niin ollaan myöskin siellä Parkas IFN haminoilla. Kyllä. Eli kyllä tässä on tosi tasaista. Ton ensimmäisen kolmikon jälkeen niin itse asiassa niin Tuve Alexandersson voi sinne 5 sakkiin ihan hyvin itse asiassa heilauttaa top vielä. 10. Varmasti. Niin, me pidetään niin kuin salettina tällaista juttua. Kyllä me pidetään. Hänellä on tollanen syöttö päällä tänään tässä näin. Tampereen Pyrinnön Venla Harju, B-hajonta ja tuossahan Pyrintö oli siis 40 kärjestä. Takana tulevat Alftaösä ja Parainen olivat reippaat 2 minuuttia Pyrintöä perässä vaihdossa. Ja Nymalm on aloittanut aika lailla samaa tahtia kuin Alftaösän Kemperle. Mutta heillä on täysin eri hajonnat. Kemperellä toi vasemmanpuoleisimmat ja Nymalmilla oikeanpuoleisimmat ja Ammy Nymalm on kyllä niin kuin optimilinjasta nyt vähän liikaa vasemmalla. Nyt pitäisi viimeistään lähteä kyllä kartamaan aika lailla tonne oikealle ja sinne olisi voinut mennä tuolle B-hajonnalle kyllä polkuja pitkin koko matkan. Ei ole ehkä maltti riittänyt, on katsonut mitä Kemperle tekee. Petteri Laitinen ja Jarkko Liuha, ratamestarit täällä tiiviisti seuraavat kisaa ja äsken tuli, että kehuihinhan kohta tässä ihan alkaa ylpistyä. Siellä tulee kovasti kiitosta hajonnoista. Ne vievät eri poluille, mutta kuitenkin ovat tasapuolisia. Kommentit tästä? No sanotaan, että meillä oli noista hajonnoissa, niin nimenomaan oli se idea myös, että sillä ei ratkaista, että virheet on ne, mitkä ratkaisee aikaerot, että sillä pakotetaan suunnistajat tekemään omaa työtä. Mutta ilmeisen hyvin tässä on nyt onnistuttu. Suunnistaa on tarvinnut, niin kuin tuossa kuultiin urheilijoidenkin kommenteista ja seuraavallekin annettiin tätä ohjetta. Joo, kyllä tässä ehkä niin kuin jatko sitten tätä Venloa, jos eteenpäin puhun, niin siinä pikkusen radan tyyppi on ankkureilla vähän lopulta niin kuin osaltaan erilainen. Siellä ehkä fysiikkaa vaaditaan enemmän sitten tuossa ankkureiden loppupätkällä, mutta mielenkiintoista nähdä, että miten ne sieltä tulee. Minkä verran luulette, että tuolta noi huippujuoksijat ja huippusuunnistajat, keitä nyt on radalla, kuinka paljon he voivat nousta vielä? No, mä sanoisin, että enemmän se on noista virheistä kiinni. Että ei tuolla juosta kuitenkaan niin kuin ihan tolkuttomasti kiinni. Niin tietysti jos jollain on oikein huono päivä fyysisesti, niin silloinhan toi maasto rankaisee armottomasti, jos et jaksa tehdä töitä jalalla. Mutta sanoisin, että ne on virheet, millä aikaeroja mennään suuntaan tai toiseen. Kiitos. Mennään katsomaan, miten kärki etenee. Ja tuossa 46 sekuntia oli IFK Göteborg Hagströmin ero Fredrikstadin Ulauseeniin tällä ensimmäisellä TV-rastilla. Tuttu paikka, tämä Laipparasti, reilun 2 kilometrin kohdalla. Ja Venla Harju starttasi ankkuriosuudelle 4.11 kärjestä ja ero on kyllä kasvanut. Eli kyllä Hagströmiltä on ollut muuten vahva alku. Hän on jättänyt Fredrikstadiakin 6 sekuntia. Toki hajonnoissa tulee varmasti eroja muutamia kymmeniä sekunteja. Reilut 4,5 minuuttia. Tampereen Pyrinnön Venla Harju on kärjestä. On 3. sijalla ja tässä sitten nyt on joukkueita tässä Kepsi-seurannassa on paljon mukana. Myös Lahden suunnistajat, Minna Kauppi menossa tuolle B-hajonnalle tuolla alempana. Siinä kyllä sijasta 4 eteenpäin, niin siinä on todellakin, jos katsotaan tuonne Stura Tuunaan asti, niin 25 joukkuetta voi ottaa tuon 4. sijan. Ja Halden noussut Paraisten kanssa tuohon. Mutta Halden joutuu kiertämään vielä tuon A-hajonnan kautta. Ja Ammy Nymalm pääsee tuohon
B:lle ja siitä suoraan tielle. Eli kyllä Ami Nyman voi tulla aika lähellä Kemperleä itse asiassa. On kyllä ehkä aavistuksen jäänyt. Alfta Öösan ankkuri on siis Kemperle, Haldenilla on Marika Teini. Niin kyllä. Ja MS Parmalla Maija Sianoja, D-hajonta tuolle kakkoselle. Ja Minna Kauppi siellä viimeisenä, Pano Orhus myöskin. Kato, tekikö SK Pohjantähti Antonen tossa mutkat? Menikö Kävi väärän hajonnan kautta, joo. Siihen tuli varmaan parikymmentä sekuntia nyt sitten. Se oli sellainen tappio tuohon paikkaan. Ja sitten hypätään jo seuraavalle väliaikarastille ja tämä on tämä Harala. Harala rasti reilun 3 kilometrin kohdalla. IFK Göteborg oli vajaat 50 sekuntia Fredrikstadia edellä. Tuossa reilun 2 kilometrin kohdalla. Siinä Göteborg ja Fredrikstad. Ja yhdessä. Kyllä, peräkanaa, näin on Olausseen ottanut siinä Hagströmin kiinni. Joo, ihan odotetusti nyt on alkanut Olaussenin vahvemmat kunto-ominaisuudet painaa vaakakupissa. Ja sitten missä tulee sitten se seuraava porukka ekalle väliaikarastille. Laipparastille hypättiin tässä. Siinä Kemperle. Natalia Kemperle, Alfta Öösa oli 6.36, jäänyt puoli minuuttia lisää. Hagströmin alku oli hyvä, mutta nyt ovat siis yhdessä. Olausseen on ottanut ruotsalaisen kiinni. Ja sitten Piffenin punavalkoisi odotetaan seuraavaksi. Ami Nyman. Marika Teini on tulossa siellä. Ei ole vielä, ei tietenkään, ei ole vielä Marika Teini tietenkään tuossa. Ja siinä Parkas IF 7.45 kärjestä. Yli minuutti tullut lisäeroa. Ja lähti Kemperlen kanssa yhdessä tälle ankkuriosuudelle. Parainen on silti ollut tässä todella vahva tänään. Ja on tällä hetkellä 5. sijalla, mutta uhkaajia on tulossa taaempaa ja tulevat ihan varmasti kovaa. Täältä siinä Hausken. Numero Nydalen. 77, Oslolaisseura Nydalen Sesko 8.13 ja vaihdossa oli 7.39. Ja Parainen, Paimio anteeksi, Parainen meni jo, Paimio 8.24, Teini Haldenista tuossa 8,5, 8. Ja vaihdossa Halden oli 7.48 perässä. Ja Paimio oli 7,5. Paimiokin minuutin jäänyt lisää. MS Parma tulee tää. Numero 3, Maija Sianoja. Vajaat 9 Keulilta. Ja minuutti tullut myöskin lisää. Se on aika tasaiseen nyt tässä. Kyllä Hagströmin alku on ollut. Siinä on ollut vähän adrenaliinia lähtökiihdytyksessä. Mutta nyt ankkuriosuudella siis kärjessä IFK Göteborg ja Fredrikstad yhdessä seuraavalla rastilla. Armoton voittokamppailu Olausseen on vahvoilla. Toki hänen vireensä on todella vahva. Lynx 10. KV heti kannassa. SK Pohjantähti. Siinä Antonenkin tuossa ryhmässä mukana. Reilu 9.03 ero kärkeen. Ja lisää UK Koore. Samaan nippuun laitetaan Iktisakin. Sieltä Iktisakin on noussut. Ihan samoina pysynyt nämä porukat ja sitten olikin pieni ero Iktisasta Espoon suuntaan vaihdossa parikymmentä sekuntia. Ja katsokaa Minna Kauppi. Tässä näin Kauppi 9.42 ero kärkeen. Lahden suunnistajat on noussut 15. Se on suunnilleen, no joo, kyllä jäänyt 20 sekkaa kärjelle. Joo, mutta toisiksi nopein. Joo. Tai kolmanneksi nopein kärkikaksikon jälkeen ollut Minna. Aika hienoa jälkeä tehnyt kyllä tohon noin. Kyllä Minna varmasti lähtee vanhasta muistista. Se, että hän on alkumatkassa nopea, niin ei yllätä mua yhtään, mutta jaksaako loppuun asti? Harjoittelu ei ollut enää ihan pro-tasoa tässä viime aikoina, mitä on
asiasta keskusteltu. Ja sitten on mielenkiintoinen väli, toi 8-9 väli, mutta tänne Haralaan odotetaan sitten kärkikaksikkoon siis yhdessä. Fredrikstadin Olausseen on mennyt tästä aivan siinä kärki Hagströmin kannassa. Tampereen Pyrintö vajaat 4. Eli Venla ottanut 40 sekkaa kiinni kärkeä. Niin, saman verran kuin Olausseen, eli kyllä. Siinä on Göteborgilla vähän vauhti pudonnut tai sitten on tullut pientä virhettä siinä rinteessä. Ja sitten Alftaösan ero oli yli 7 minuuttia. Nyt on pitkä väli tässä tämä 8-9. Tämä on mielenkiintoista katsoa. Lähteekö täplät eri suuntiin? Göteborg lähtee siitä vähän outoon suuntaan sinänsä, että joko oikealle tai vasemmallehan tästä kannattaa mielestäni lähteä. Ja itse arvelin, kun tämän rastivälin näin, että eiköhän tuosta kaikki tuonne vasemmalle polulle sentään lähde, mutta niin vaan lähtee Camilla Olausseen oikealle. Joo. S-kiertoa tekee tähän siis. No en tiedä tekeekö vai veikkaan kyllä, että lähtee tuosta tienmutkasta sitten suoraan tonne mäelle, mutta tää voi jo onnitella ratamaistareita. Tämä näyttää jo heti, että tämä on onnistunut tämä ja kyllä Hagström lähtee sieltä vasemmalta polkua hakemaan. Tämä oli nyt mielenkiintoinen veto tässä, eli kärkipäässä ja kärjessä suunnistavat IFK Göteborg ja Fredrikstad tekevät eri valinnan tälle 8-9 välille. Nyt mennään näitä ankkuriosuuden putkipätkiä tässä. Ja hei, Tuve Alexandersson on toki ollut nopein. Eka väliaikaa siellä nyt 22. Joo, muutaman sekunnin. Ottanut vähän Göteborgia kiinni ja katsotaan mihin hän Minna on suhteessa. Puoli minuuttia ottanut Minna Kauppia kiinni, on nyt enää 1.45 perässä. Sillä ensimmäisellä TV-rastilla. Suuria pudotuksia tässä ei ole nähty. Ehkä Pyrinnön kakkosen Milla Lohikainen, mutta hän onkin tietenkään ei ole ihan samaa tasoa näiden parhaiden hurien kanssa ja sitten Espoon suunnan Maria Määttänen. Espoon suuntahan ei siellä 18 sillä on ensimmäisellä edelleen komeasti. Ja nämä on ihan järjestään, täällä on kovia menijöitä. Tässä näin Haralassa tilanne on se, että Tampereen Pyrintö on kolmantena vajaat 4 kärjestä. Alftaösa oli yli 7 keulilta. Nyt on kulunut 6 ja siinä tuleekin Kemperle. Hänkin ottanut sen puoli minuuttia kiinni Hagströmiä. Eli 2,5 minuuttia jäljessä Venla Harjua. Ja tällä ankkuriosuudella on siis mittaa noin 8 kilometriä. Tässä ollaan vasta niin kuin alkuvaiheessa tätä ankkuriosuutta. Kyllä. Paljon vielä voi tapahtua ja tapahtuu. Ja tässä on vielä juostu näitä rastivälejä, jotka on ollut edellisillä osuuksilla, jolloin siellä on sekä uria että on myöskin muita suunnistajia. Ja nyt nähdään sitten, Fredrikstadin täppä on siinä hyytynyt minuutti sitten jo, koska siinä ei näy häntää ollenkaan. Eli jos... nyt ei pystytä arvioimaan, että onko hän lähtenyt siitä suoraan vai jatkanut tietä ylös. Venla Harju ottaa varmasti ton 8. Mut nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä tekee Hagström. Ja lähtee siitä oikaisemaan kulmaa ja tosta on sitten erilaisia vaihtoehtoja, että ottaako polkua alle ja tekee pientä ässää vai jatkaako siitä ihan suorilla kohti rastia. Parkas IF oli kärjestä 7.45, Nydalens 8.14. Paimion rasti 7.44, ottanut 40 sekuntia kärkeä kiinni. Hornik juoksee hienosti ja Paimio on kyllä päivän suurin yllättäjä tähän asti. Ja sitten Halden Marika Teini nostanut joukkueensa 6. 8 minuuttia ero kärkeen, ottanut myös puoli minuuttia kiinni. Sitten Ann-Margaret Hausken Nordberg ja Parkas IF Ami Nymal. Ja vähän on kyllä tahmian näköistä Ami Nymalmin eteneminen verrattuna näihin edellä menneisiin, eli ei ole kyllä nyt ihan pirteällä. Joo, vähän on nuoli alaspäin. Sieltä siis tullut Halden edelle, samoin Nydalens ja Paimio. Sieltä on sitten kova letka tulossa kyllä perässä heti myös. Ja siinä letkassa MS Parma muun muassa. Tuossa Maija Sianoja 8,5.
ottanut 10 sekuntia kiinni. Kärkeä Hagströmiä. Ja sitten on UK Kåre numero 51. Vajaat 9 kärjestä, Iktisa aivan siinä kannassa, siellä 11. Ja Kauppi, tuossa on Minna 9 kärjestä, ottanut 40 sekuntia jälleen kiinni. On kyllä hyvä meno. Mahtavaa. Siinä Aino Mänkärlä Lynxistä juoksee myös erinomaisesti. SK Pohjantähti KV menivät edelleen nipussa. Mutta Minna on ollut minuutin Mänkärlää nopeampi tässä alkukiihdytyksessä. Mänkärlähän on nämä 2 Viestiliigan ankkuriosuutta hoitanut kotiin Lynxille. Eli tässä kävi näin, että Lahden suunnistajat oli edellisellä väliaikarastilla 15, mutta Minna Kauppi ohittanut Lynxin KV:n ja SK Pohjantähden. Ja nyt saadaan jo Olausseen tänne. Hänen kepsinsä on hyytynyt siellä matkalla. Göteborg näyttäisi olevan vielä matkalla sille. Eli mistä ihmeestä Olausen on noin kovaa tullut? Siis Göteborgilla on vielä melkein minuutti tänne. Paineli vaan suorilla. Ja nyt nähdään oikein kunnon tamperelaista tai hämäläistä talousmetsää tässä. Eli aikamoisen kaseikon halki sieltä tullaan. Anna Närhi ja Kirsi Nurmi, IFK Göteborgin suunnistajia tässä, ja Kirsi Nurmi oli siis toisella osuudella. Anna Närhi ei tällä kertaa tuohon joukkueeseen mahtunut. Ja sieltä tulee sitten Sara Hagström. Ja tää on mielenkiintoista, siis aivan eri reitivalinta, mutta Olausenin reitivalinta ei missään nimessä voi olla näin paljon parempi. Kyllä hänen vauhtinsa, nyt on vauhti päällä Olausenilla, ja Hagström ei tietenkään tiedä, että mikä on tilanne. Ja se on tasan minuutin nyt tuo norjalaisjoukkueen etumatka. Ja Olausen on ollut odotettu vahva. Ja nyt katsotaan tässä näin. Nyt näemme, miten Fredrikstad on edennyt tämän välin 8-9. Ja siellä siis Fredrikstad minuutin ennen IFK Göteborgia. Kyllähän ton nousunkin vetää kyllä hurjaa vauhtia ja jättää ihan mennen tulleen Hagströmiä. Hyvä reitivalinta, kova vauhti. Kirsi, mikä on syke? No en uskalla edes katsoa, varmaan 200, varmaan korkeampi kuin itse kisassa. Aina pahinta tää niinku muiden jännittäminen. Ei hitsi. Miltä valinnat näyttävät? No yllättävän paljon eroja tohon tulee, että näköjään toi Kamilan valinna äsken oli hyvä, mutta nyt toi Sara näyttää paremmalta, että tässä ehtii tapahtuu vielä vaikka mitä, voi edes taas. Hyvä, kiitos. Kyllä siinä on nyt jännitettävää, on siis 9-10 väli. Se on taas Hagströmiltä sujumassa suoraviivaisesti. Mutta ajautuu kyllä sinne aika hankalaan maastoon ja jaksaako kammeta itsensä. Nyt hän on 3 käyrää rastin alapuolella. Kyllä toi Olausenin, siis Hagströmhän on pudottanut nyt tonne alarinteeseen. Nyt se ei näytä kyllä toi valinta enää ollenkaan suoraviivaiselta ja hyvältä. Se taittaa liikaa oikealle. GPS-täpläkin tekee tuommoista pientä sahalaita liikettä, kertoo siitä, että siellä on sitä kaatunutta puuta, mikä tuolla vihreällä pystyviivoituksella on kuvattu. Ja Venla Harju tekee kyllä, ottaa kaikki polut käyttöön tällä rastivälillä, mitä löytyy. Ja se nyt on sitten siitä kiinni, että miten Olausen tämän vetää. Jos vetää ehjästi, niin hänellä jalka riittää siihen, että Fredrikstad voittaisi tämän viestin. Siinä on niin kuin täysin semmoinen kapasiteetti, että on voittava ankkuri kyseessä, IFK Göteborg pihalla. Kyllä, nyt Hagströmillä kyllä ei huomaa, että on tuolta rastilta selvästi alapuolella rinteessä ja jatkaa. No ja niin, nyt ja nähdään sitten ilmeistä, että voi. Joo. Ja sitten siinä Tampereen Pyrinä jo monitoimimies Esko Lammikko, eli Mikko Eskola väijyy siinä myös, ja tietysti vähän erilaiset ajatukset. Toivoo tietenkin, että Venla Harju nousee sieltä hopeakamppailuun. Se on vielä mahdollista toki puolimatkassa suunnilleen. Tässä Venlojen viestissä ankkuriosuudella Venla Harju on kärjestä reilut 3,5, kakkossijaan on matkaa reilu 2,5. Vahvan näköistä menoa, todella määrätietoista, hyvän näköistä toi Venlan meno. Ja nyt siellä nähdään, nyt ero oli äsken minuutti, nyt sitä on ainakin 2,5 minuuttia, jos Hagström tuolta nyt itsensä rastille löytää. Seisoo paikallaan.
nyt on Harjulla mahdollisuus paikallaan, koska epäilee, että voisiko olla kuitenkin sittenkin mennyt rastista vasemmalta ohi. Ja nyt lähtee kiipeämään ja kyllä toi Venla lähtee juuri niin kuin pitääkin, eli tuossa rinteen tasossa ja sitten tämä rastin eteläpuolella oleva Harjanne jo alkaa kohta paistaa. Rastinotto tuolta kautta, mistä Olaussenkin sen otti, niin on varsin helppo, mutta jos liian alas ajautuu niin kuin Hagström, niin tulee vaikeuksia. Ja näin ollen sitä oli reilu 2,5 minuuttia tuo IFK Göteborgin ja Tampereen Pyrinnön välinen ero, mutta rastilla numero 10, mikäli Harju sen naulaa tyylikkäästi, niin se on vähemmän, mutta Fredrikstad on nyt irti ja on selvästi Camilla Olaussen. Pystyykö vetämään ehjästi, se on se kysymys. Jos vetää ehjästi, niin Fredrikstad juhlii Venlojen Viestin voittoa. Ja nyt tullaan ihan norjalaiseen suunnistusmaisemaan tässä, missä Fredrikstad on tulossa tänne alueen korkeamman mäen rinteille. Ja toi on kyllä vaikea, toi 11 rasti. Siellä ei ole kukaan tässä kisassa vielä. Ei vaan anteeksi, onhan sinne toki noi edellisen osuuden naiset tulleet toisesta suunnasta, joten jos sen rastin vähän vasemmalle puolelle tulee, niin siinä on sitten kolmososuuden letkaa menossa kohti rastia. Et se riski tuolla rastivälillä on se, että tulee liikaa oikealle, ei jaksa juosta mäkeä ylös. Toki Olaussen vetää kyllä nyt aika lailla liikaa vasemmalle. Ja nyt tähän taimikon reunaan 4,5 kilometriin odotellaan Alftaösan venäläisankkuria Natalia Gemperleä, joka oli kärjestä 6,5 ja sieltä tulee hiusmuotia viime kesän jälkeen muuttanut Gemperle tuossa 5,46 ero, eli 2,10 perässä Tampereen Pyrinnön Venla Harjua. Ja sitä oli 2,40 siellä edellisellä TV-rastilla. Ja tossa nyt IFK Göteborgin ja Tampereen Pyrinnön välinen ero niukasti, no se on rapiat minuutit. Joo, ja kyllä toi Göteborgin reitinvalinta on nyt kyllä todella murhaava, sanoisin. Siellä nyt, kun tuolla rinteessä juoksee, se on vähän kivikkoista, siellä on aika huonoa maastopohjaa, niin tässä nähdään, että Sara Hagström ei vaan kerta kaikkiaan jaksa nousta tonne mäelle ja yrittää väistää nousua. Ja tossa on kyllä suuri virheen riski olemassa. Nämä nyt Janne toi karttakin oikein tässä pöytään sitten täällä selostuskopissa. Ja Harju vetää nyt niin sanotusti viivaa pitkin, kyllä hyvin suoraviivaisesti. Se pitää juosta ja siitä polkua ylös mäen päälle ja sieltä, tai sitten ihan rinnettä tuossa vähän väliviivan vasemmalla puolella. Joo. Ja onko toi 10-11 väli on just nyt se väli, mistä oli vähän puhetta eilen, että jos tosiaan sieltä nyt haukkaa tolle länsipuolelle, niin sieltä on se on sellaista vatukkoa siellä vastassa, että melkein voisin veikata. No, katsotaan mitä Hagström tuossa pystyy tekemään. Jos hän ton hyvin toteuttaa, niin säästää toki nousua, mutta kyllä Venla Harjun alku oli ainakin niin kuin vakuuttavan oloinen. Halden ja Parainen. Ja Parainen ei vaan Paimio. Joo, 24. Paimion rasti tietysti. Aleksandra Hornik, hyvä ankkuriosuus hänellä käynnissä. Kokenut Hausken Nordberg. Veini vaihtoi siis SK Pohjantähden Haldenin joukkueeseen. MM-kisat kilpaillaan ja suunnistetaan elokuussa Norjassa lähellä Haldenia. 7,5 nämä kärjestä. Ja Hornik pääsee näköetäisyydelle. Kyllä Paimion rasti on vetänyt todella upean viestin. Ei millään olisi voinut uskoa, että he on Paimion rastin ja MS Parman ja esimerkiksi Paraisten ja Pohjantähden edessä viestin tässä vaiheessa, tai KV:n tai Lynxin. Eli on toisiksi parhaana Kyllä. Joukkueena nyt. Ja edellisellä väliaikapaikalla Stura Tuuna kärjestä 10.45, eli vajaat 2 minuuttia Minna Kauppia jäljessä. Nymalm, hänen edellään Maija Siano ja MS Parmasta, Parkas IF. Iktisa ja Minna. Ja sitten Lahden suunnistajat Minna Kauppi tässä. Ja ihan terävän näköisesti tulee Minna edelleen ja siellä on sitten Pohjantähden Sari Anttonen takana. Ja otti nyt 20 sekuntia Kauppi kiinni tuolla välillä sieltä edelliseltä TV-rastilta. SK Pohjantähti Sari Anttonen. Natalia Kemppere on ollut ankkuriosuuden nopein, 10 sekuntia hitaampia Camilla Olaussen ja Minna Kauppi. Niin. Mahtavaa.
Meidän eksperttinä sitten yöllä toimiva Minna Kauppi, hänellä on nyt täys tohina päällä ja kyllä on hieno vauhti ollut. Ja katsotaan nyt miten toi... Olaus vetää kärjessä puhtaasti. Joo, hän tuli sieltä ihan mäen päältä ja taiten rastille. Siellä tosiaan nämä edellisen osuuden viestiviet on kyllä hyvinä pujottelukeppeinä siinä ollut. Ja nyt katsotaan jännityksellä, miten Hagström tuolta rastin saa. Harju ajaa koko ajan jalalla nyt kiinni myös. Joo, ja hänellä on helpompi tuo rastivälin loppu. Hän tulee sieltä ylärinteestä, saa lasketella. Mutta kyllä Hagström näyttää kyllä erittäin taitava suunnistaja hän on. Pakko olla. Ei fyysisesti ole ihan maailman kärkeä ja näyttää siltä, että tulee sieltä hyvin rastille. KV ja Lynx, eli tamperelaisjoukkue ja kirkkonummelaisjoukkue tuossa peräjälkeen 14 ja 15. Svetlana Mironova ja Aino Mänkärälä. Pudonneet siitä letkasta, missä Kaupin Minna esimerkiksi on. Eli siinä on nyt sitten... Ja Stura Tuuna ei ole vielä tullut se on sinne, mutta kohta varmaan tulee jo Tuve Aleksandersson. Minnalla on muuten minuutti vitossiaan ja hän on ottanut Hauskeni ja puoli minuuttia kiinni tässä 5,3 kilsan matkalla. Matkaa toki maaliin ei ole enää kuin 2,5 minuuttia. 2,5 kilometriä. Lahden suunnistajat vetänyt todella hienosti. Viime vuonnahan eivät osallistuneet. Venla Harja teki siihen pienen virheen. Pudotti sieltä liian aikaisin kohti rastia. Mutta silti on vajaan minuutti, eli on ottanut kiinni IFK on, mutta siihen tuhraa kyllä varmasti pari 30 sekuntia, jos olisi tuolta tullut hyvin. Stura Tuuna kärjestä 10.20. Eli ei ole kyllä 1.40 perässä ihan semmoinen meno Kauppi päällä, mitä olisi voinut ennakoida. On toki ollut nopein, 40 sekkaa nopeampi kuin kärki. No niin, Kirsi, nyt se vähän näyttää kyllä siltä, että voitto olisi karkaamassa, mutta minkälainen ankkuri Sara on, kun hän tietää, että hän on tehnyt vaikka virheen? No kyllä mä luulen, näyttäisi ainakin siltä, että hän pystyy itseensä tosi hyvin keräilemään ja Sara on kuitenkin niin tuollaisissa kaksinkamppailutilanteissa, niin hän on niin parhaimmillaan, että vaikka toi Venla nyt tulisi kiinni vielä, niin kyllä mä luulen, että meillä tuohon kakkossijaan on vielä tosi hyvät chanssit ja nähtiinhän tuossa Kamilaltakin vähän häilyvää käyrää, että ei sitä vielä tiedä, mitä tässä voi tapahtua. Niin, minkälainen loppu siellä odottaa, mitä siitä tiedät? No jos se on toi sama kuin meillä, niin kyllä se mun mielestä oli aika selkeä, mutta ei sitä tiedä. Ehkä näille ankkureille on etitty vähän uusia uria. Näin voi olla. Kirsi Nurmi ja Anna Närhi seuraavat herkeämättä tuolta suurelta videotaululta, mitä täällä tapahtuu. Ja nyt jännitetään sitten Venla Harjun täplää siellä 12, B-hajonta. Ja IFK Göteborg Hagström on jo käynyt tuossa omalla D-hajonnallaan. Ja nyt odotellaan jo Camilla Olaussenia sitten tälle. Ja Olaussenilla oli minuutin etumatka IFK Göteborgin edellisellä väliaikarastilla, mutta niin kuin tuosta kepsistä nähtiin, niin norjalaisankkuri on pystynyt kasvattamaan johtoaan IFK Göteborgin Hagströmiin. Ja Stura Tuuna viime vuoden voittaja siis 16 siellä taimikko rastilla 10-20 ero kärkeen. Camilla Olaussen on tulossa sen A-hajonnan kautta, eli täältä kuvaruudun vasemmasta. Eli tää on nyt 6,5 kilometrin kohdalla. Tää rasti on se Roine. Joo. Roineen rasti. Siellä. Siinä numero 22 Camilla Olaussen. On juoksuvoimainen Fredrikstadin ankkuri. Ja Fredrikstad ei ole koskaan onnistunut voittamaan Venlojen viestiä. Onko se päivä tänään? Hyvin vahvalta näyttää. Kyllä. Ja Fredrikstadin kilpailu on ollut tosi ehjä. IFK Göteborgin ero Tampereen pyrintöön noin 20 sekuntia. Ja nyt nähdään naisten ratkaiseva viimeinen pidempi väli kolmanneksi viimeiselle rastille. Ja toi on nyt sellaista aluetta, 15-16 missä väli. Kukaan ei ole vielä tohon suuntaan tuosta rastilta lähtenyt. Katsotaan, Fredrikstad lähtee vasemmalle, mikä ei ole yllätys, koska edellisen osuuden kaikki kilpailijat ja ne urat menee nimenomaan tonne. Eli Camilla Olaussen ei nyt uskalla tai viitsi lähteä siltä mukavalta uralta sinne risukkoon. Ja tämä on juuri se, mitä ratamestarit ovat arvioineet. Ja nyt lähtee heti jo aivan väärään suuntaan. Noniin. Ja
Tämä on todella mielenkiintoista, missä vaiheessa hän havahtuu siihen, että hetkinen, että nyt on suunta on 30 astetta liikaa vasemmalle. Niin, tarjoaako tämä Venlojen viesti loppu vielä draamaa tähän? Siellä Harjua uhkaa taaempana Gemperle noin 2 minuuttia perässä Tampereen Pyrinnön ankkuri ja Venla Harju. Harju jahtaa ankarasti IFK Göteborgin ja Sara Hagströmiä. Ja Fredrikstadin Olausseen tuolla 15-16 välillä. Joo, nyt lähtee pois uralta. Ja aika lailla ikävästä kohdasta. Siinä on sitä pystyvihreää kaatunutta puuta ja hakkujätettä. Ja nyt on raskas pätkä hänellä edessä. Tällä rastivälillä on erilaisia vaihtoehtoja, että mennäänkö tuon keltaisen yli vai jopa tämän ison vihreän alueen täältä länsipuolelta. Muistatko, millä termeillä ratamestarit tätä aluetta kuvasivat? Noin niin kuin sitä oliko maastoa? Karmeaa vatukkoa tai jotain semmoista? Joo, ja vieläkin vahvemmin, mutta en tohdi tässä ohjelmassa sitä nyt mainita, mutta karua on maasto. Joo, siinä on raskas pätkä ja sitten todella siitä ei uria tuolle kolmanneksi viimeiselle rastille ole, joten hän joutuu siitä. Toki tuolta kautta rastille tulo on suht koht selkeä, kun hän on tulossa nyt sen ison mäen huipun kautta. Eli kyllä hänellä sen verran iso etumatka on, kyllä, että vaikea tuohon on niin isoa 3 minuutin virhettä tehdä, jonka se vaatii, että Göteborg ja Pyrintö tulisi kantaa. Ja tässä IFK Göteborg tulee sieltä Sara Hagström. Ja onko perässä siellä tulossa jo Venla Harju? Ei vielä näy. Ei, Venlalla on eri hajontarasti. Hän tulee tuolta samasta suunnasta sitten. Olausseen. Joo. Eli tästä kuvaruudusta juuri vasemman suunnasta. Ei näy vielä Venla Harjua. Kello käy. IFK Göteborg on lähes 3 minuuttia Fredrikstadia perässä. Tampereen Pyrintö ei ole tässä kilpailussa nyt noussut ihan siihen voittokamppailuun sen alun vaikeuksien jälkeen. Toki tuohon kärkikahinoihin ja kolmantena Venla Harju. Yli puoli minuuttia on perässä kakkossijalla olevaa Hagströmiä. Tuossa noin 3.36 ero kärkeen. Ja ero on pysynyt aika lailla samana nyt viimeisen reilun kilometrin. Ja tuollahan on se rasti numero 11, niin sieltä saatiin väliaikoja myöskin. Niin nyt siellä on seuraavina sitten Kemperle, 1,5 minuuttia perässä Pyrintöä, Halden ja Nydalen yhdessä. Reilu 7 minuuttia kärjestä. Ja sitten tulee tämä kovaa taka-ajajien seitsikko. No siinä on monta nyt. Ja siinä on Minna Kauppi noussut jo 8. ja siinä on mukana myös Maija Siano ja Sari Anttonen. Aleksandra Hornik pudonnut siellä 12 ja Ami Nymalm sen letkan viimeisenä. Eli 5 suomalaisjoukkuetta, joista selkeästi nopein on ollut Minna Kauppi. Kyllä, eli sijasta 7 Vuko Koore, Lahden suunnistajat Iktisa, MS Parma, SK, Pohjantähti, Paimio, Rasti ja Parkas IF aika lailla yhdessä. Lynx ja nyt noin 9,5 kärjestä KV, samoin Stura Tuuna 9.55. Ja nyt nähdään mitä Fredrikstad, eli hän tulee tuolta noita alkualoitusosuuksien uria pitkin nyt sitten kohti Rastia ja näyttää siltä, että saa sen kyllä hyvin sieltä kautta napattua. Kaksin käsin kiinni voitossa Fredrikstad. Vielä 1,5 kilometriä reilut tästä paikasta, toki matkaa maaliin. Ja seuraavana odotellaan Alfta Öösaa. Natalia Gemperle oli reilut 5 kärjestä ja tullut tämän pätkän nyt samaa vauhtia kuin koko kärkinelikko tullut ihan 10 sekunnin sisään tämän viimeisen edellisen kilometrin. Eli ei mitään muutosta eikä ole näköpiirissä sellaista, että vauhdilla ainakaan erot kaventuisivat. Nyt kyllä nähdään sitten Venla Harju tekee vähän samanlaista reitinvalintaa kuin Olaussen käynyt 3. viimeisellä. Heti kohta nähdään jo TV-kuvissa ja sitten on sitä myöten sitten se on selvä rallattelua sitten. Näin Fredrikstad on tulossa ja etenemässä Venlojen viestin voittoon ja täällä reilun 7 kilometrin kohdalla
sijaitsee sitten tämä rasti, johon hetken kuluttua sieltä tulee Camilla Olauseen. Fredrikstad SK ottaa Venlojen Viesti voiton 2019. 42. Venlojen Viesti siis päättyy norjalaisjoukkueen juhliin. Marianne Riddervold-Kaas hoiti hommansa hyvin avausosuudella. Mari Olausen, Marianne Andersen mainiosti ja odotetusti vahvoja toisella ja kolmannella osuudella. Ja Camilla Olausen on nostanut sitten joukkueensa kärkeen. Ja hetken kuluttua saa tuoda joukkueensa voittajana Venlojen Viesti maaliin. Toista sijaa tässä vielä jännätään, miten sen kanssa käy, sillä Venla Harju, hän ei anna periksi, vaan mittelee nyt ankarasti ja tiukasti IFK Göteborgin ankkurin Sara Hagströmin kanssa. Ja siellä taempana tapahtuu Alftaösa. Todennäköisesti pitänee tuon sijansa, mutta takana sitten on tiivistä ja täällä Fredrikstadin ankkuri Camilla Olausen vielä katsoo taakseen tuolla. Riemun kiljahduksia kuuluu täällä kilpailukeskuksessa. Norjalaisjoukkue Fredrikstad SK ei ole koskaan aiemmin voittanut Venlojen Viestiä, mutta nyt käy näin, että se voitto täältä tulee. Camilla Olausen mahtava voitto ja voitte näistä tuuletuksista päätellä, että tämä kyllä tuntuu ihanalta norjalaisten mielissä tänään. Norjalaisnelikko, Riddervold-Kaas, Olausen, Andersen, Olausen painelee pitkin loppuviitoitusta kohti maalia. Juhlittuja sankareita ovat nämä naiset tänään. Venlojen Viestin voitto ensimmäisen kerran norjalaisjoukkue Fredrikstad SK:lle ja näin ovat maalissa. Tuossa vielä viimeinen leimaus siinä niin noin ja loppuaika 2:45.17. Upea suoritus siinä. Olausenin perhe on ollut tämän seuran kantavia voimia jo 20 vuoden ajan. Marianne Riddervold-Kaas on ollut pitkään mukana ja Marianne Andersen sitten sinetöi, vaihtoi tähän seuraan muutama vuosi sitten ja se on, tulos on tässä. Hieno pitkäjänteisen seuratyön näyte. Todella, ja Camilla Olausen, hänessä on niinku todellakin sellaista potentiaalia vielä, mikä tullaan näkemään myös henkilökohtaisissa kilpailussa, arvokisoissa, muissa suurissa kilpailuissa. Ja hän oli tänään voittava ankkuri ja se on kova juttu aina. Ja IFK Göteborgin ero Tampereen Pyrintöön maastossa on puoli minuuttia. Että koko ajan tuossa tietysti Venla Harju on jahdannut Sara Hagströmiä, mutta jos IFK Göteborg tämän naulaa, niin he ottavat tässä Venlojen Viestissä kakkossijan. Nousivat toisella osuudella, Kirsi Nurmen osuudella kärkeen ja kolmannella osuudella Monson piti sen sijan. Eli IFK Göteborg oli kahdessa vaihdossa keulajoukkue, mutta Fredrikstad SK on ankkuri. Camilla Olausen on ollut tänään. Jaha, ja mitä tapahtuu? Pieni koukku siellä tulee IFK Göteborgin Sara Hagströmille vielä rastille numero 17. Ja Harju on aivan kannassa. Todella tiukille menee. No on siinä vielä ehkä 10 sekuntia, mutta ihan viime hetkellä ja täällä on Venla Harju 3:18, 15 sekuntia perässä. 15 IFK Göteborgin ja Pyrinnön välinen ero. Mutta minne lähtee Venla Harju? Ei lähtenyt viitotusta pitkin siitä, vaan sinne suoraan keskelle pusikkoa. Siitä lähtee viitotus rastilta ja tähän se nyt sitten viimeistään kaatuu. Eli katsopa, sieltä pitäisi, en tiedä miten hän pääsee luikahtamaan sieltä. Pakitti ja tuli sinne viitoitukselle. Näin. Ja antoi jo saman tien sitten kyllä periksi vauhdista päätellen. IFK Göteborg ottaa tässä Viestissä kakkossia ja varsin lähelle pääsi siis Venla Harju, mutta puikkasi siiman väärälle puolelle tuossa ja 15 oli jo ero toki, eli kyllä se ero oli melko selkeä tuolla rastilla IFK Göteborgin hyväksi. Sara Hagström, IFK Göteborgin ankkuri, painelee tässä vinhasti kohti maalia. Meritrane Ödum, tanskalaisaloittaja, oli IFK Göteborgin joukkueessa. Kirsi Nurmi nosti joukkueen kärkeen, eli Monson piti joukkueen kärkipaikalla kolmannella osuudella ja Sara Hagström tuo göteborgilaisjoukkueen toisena.
Venlojen Viestin maaliin. Ja täältä Tampereen pyrinnöllä oli vaikeaa. Tänään Lotta Karhola ensimmäiseen vaihtoon 5.50 kärjestä. Simona Ebensold toisella osuudella 2,5 vähän alle Keulilta. Saila Kinni 40 oli kärjestä kolmannen osuuden jälkeen ja Venla Harju tulee siellä taaempana, mutta tässä on hyvin sitten IFK Göteborgin naisilla aikaa tuuletella ja juhlia. Fredrikstad SK norjalaisvoittaja Venlojen Viestissä ja IFK Göteborg ottaa kakkossijan. Tämän vuoden Venlojen Viestissä Tiumiilassa olivat kolmansia ja Tiumiilan voittanut Tampereen Pyrintö lähti tähän viestiin ennakkosuosikkina, suurimpana voittajasuosikkina ja tulevat maaliin tässä näin viitoitusta pitkin kolmantena. Ja tässä joukkueessa siis Karhola, Ebensold, Kinni ja Harju. Ja Ebensold ja Karhola ottavat tuossa Venla Harjun vastaan maaliin ja tasalukuja lyödään tuohon eroksi. IFK Göteborg 3.40, Tampereen Pyrintö 4. Ja taaempana Alfta Ösa on tulossa 4. ja Nydalen Halden taistelee 5-6 sijasta. Grattis Fredrikstad! Kände ni på er att ni skulle kunna göra historia då? Ja, nej, vi var usikra, men det här är väldigt, väldigt gøy. Ja. Gick allt som det skulle för dig? Ja, det gjorde det. Jeg løp optimalt ut fra hva jeg klarer. Okay. Du da? Nei, jeg er fornøyd med tapet mitt. Jeg kunne løpt kanskje 20 sekunder bedre, men det var bra. Ja, et lite misstag i slutet, men ellers stabilt og bra. Men det gick som du ville att det skulle gå? Ja, jeg kan ikke klage på resultatet. Det var veldig, veldig gøy. Et hurdant lopp hadde du, Camilla? Nei, det var jo nervepirrende løp og litt småbommer, men jeg klarte liksom å skjerpe meg og holde i det og gjennomførte relativt bra, synes jeg, og det holdt jo til seier, så det var utrolig. Kände du dig säker hela vägen då? Nej, det gjorde jag absolut inte. Jag visste ju inte om Sara var foran eller bak. Så jag måtte bara, på slutet här, så bara, nu måste du bara löpa på backen här. Du vet ju inte, plus jag är ju bak i 3 foran, så ja, det var nerver helt till egentligen upplöpet här. Då vi träffades för en vecka sedan så sa du att du inte har så många Jukkola-minnen ännu, men nu har du ett riktigt stort. Ja, jag tror det blir vanskligt att toppa den här någon gång, så den har satt sig i minne. Tack. Grattis. Ja seuraavana maaliin tulossa Alfta Ösa. Ja tuossa Fredrikstadin naiset kertoivat, että eivät olleet kyllä varmoja missään vaiheessa voitosta. Kaiken kaikkiaan jokaiselta stabiili, mutta ei aivan täydellinen kilpailu kuitenkaan Mari Olaussenilla ja sitten Marianne Andersenilla ja sitten ankkuri Camilla Olaussen tuossa kertoi, että tämä oli hermoja raastava kisa kerta kaikkiaan, mutta kaikki olivat nyt sitä mieltä tuossa tietysti luonnollisesti, että tämä oli mahtava voitto ja siltä se myöskin näytti tuo heidän tuuletuksensa ja riemunsa. Ja täältä sitten Alfta Ösa, aina vain Alfta Ösa on keula joukkueita ja tänään tulee 4. ja Nydalensin Ann-Margaret Hausken Nordberg tuo sitten Nydalensin 5. maaliin. Tuossa Alfta Ösa leimaa 6,5 ero kärkeen. Sitten Nydalens ja katsokaa, sieltä tulee Marika Teini. Halden on tässä kilpailussa 6. ja Haldenhan johti hienosti avausosuuden jälkeen, Hausvirtin tykkiosuuden jälkeen. Ja näin saamme sitten Marika Teinin maaliin 6. Ja siitä se tulee tuosta leimauksesta sitten tuo loppuaika. Vajaat 7 minuuttia kertyi eroa kärkeen. Ja seuraavia joukkueita odotellaan. Sieltä on tulossa nyt se porukka, missä on Pohjantähti, Iktisa Koore, Lahden suunnista ja MS Parma. Ja nämä ottaa sitten tiukkaa kisaa keskenään tuosta sijoista 7-11. Kyllä. Eli näin Iktisa on jälleen noussut sinne 10 kärkeen. SK Pohjantähden Anttonen, Iktisan Riapkina, UK Koore Riispyy, Lahden suunnistajien Kauppi. Ja tuossa Anttonen, Riapkina ja Riispy on järjestys tuossa tällä kolmikolla. Ja Kauppi tulee siellä takana. Ja sitten tuossa Anttosella on vahva ote. Ja SK Pohjantähti on kilpailussa 7. Siinä vielä Riapkina uhkaa
liettualaisjoukkueen venäläisankkuri Tatjana Ryabkina, mutta Anttonen pitää hurjaa vauhtia tässä loppuviitoituksella, mutta ei Ryabkina anna periksi. Helpolla tämä ei tullut tässä ja loppukirikamppailussa Anttonen on vahvempi ja SK Pohjantähti on toiseksi parhaana joukkueena 7. Ja sitten Ihtisan jälkeen maaliin numero 51 Uko Koore ja Minna Kauppi Lahden suudista. Hei, top 10 nosti joukkueen tässä ankkuriosuudella. Se oli kova veto ilman muuta. Ja ero kärkeen on reilut 8,5 minuuttia. SK Pohjantähdessä Anna Haate ja Heini Venman, Sofia Haajanen, Sari Antoni Lahden suunnistajissa. Laura Ramstein, Lotta Kirvesmies, Anna-Kaisa Anjala ja Minna Kauppi. Ja sitten tässä Maija Sianoja, MS Parma, 11. Ja loppukirikamppailua siellä KV:n Mironova ja Stura Tuunan Tuve Aleksandersson. Tuve Aleksandersson on ollut jahti hommissa tässä ankkuriosuudella. Ja se on tasapeli. Kutakuinkin. Maalikamerakuva ja sitten Lynxin Aino Mänkärillä tulee siinä seuraavana. Ja nyt Parkas IF ja Paimio Rasti on tästä pudonneet ja siinä tuleekin Ami Nymalm juuri maaliin. Nymalm KV 12. Tuossa muuten olisi pitänyt KV:n ja Stura Tuunan leimata. Joo, mutta kyllä ankkuriosuudella otetaan tuosta viivalta. Joo. Se leima on vaan. Joo, hyvä korjaus siihen. Lynx 14 ja Parkas IF on tässä viestissä 15. Kotimaan kisoissa hienosti pärjänneet Lynx ja Parkas IF 14 ja 15. Ero reilut 9,5 kärkeen ja täältä sitten Paimion Rasti, Aleksandra Hornik. Hieno ensimmäinen puolisko ankkuriosuudella Hornikilla oli siellä jo 7. mutta sitten vaan tämä takatuleva porukka otti kiinni ja meni ohi. Ja seuraavana on tulossa sitten IFK Lidingö, Anna Bachmann heillä ankkurina. Ja haastattelu paikalle jälleen. Kirsi Nurmi, näin siinä sitten kävi, että voittotaistelu, se vaihtui kakkossiaksi, mutta ja viime vuonnakin tietysti olitte suosikkeja ja silloin vähän huonompi tulos, niin mitä sanoisit, kuinka hyvin kakkossia kelpaa? No kyllä se kelpaa, totta kai se voitto olisi ollut vielä mieluisampi, mutta kyllä me ollaan tähän kakkossijaan tosi tyytyväisiä. Sara ehkä nyt vähän itse harmittaa, kun tuntuu, että hän olisi halunnut tehdä vielä paremman juoksun, mutta ei siis, kyllähän me nyt niin kuin joukkueena onnistuttiin tänään tosi hyvin ja viime vuonna 19, tänään oltiin voittotaistelussa ihan niin kuin viime metreille asti, niin kyllä meidän täytyy olla tähän tyytyväisiä. Ensi vuonna on sitten taas uusi mahdollisuus. Kerro vielä vähän, että mitä teidän valmistautumisessa meni ehkä kohdilleen? No musta tuntuu, että me ollaan niin kuin, kaikilla on ollut ihan hyvät reenitalvia. Me tiedetään, että meillä on niin kuin, ei vaan me 4, vaan niin kuin monta kovaa joukkuetta ollaan niin kuin yhdessä reenattu koko talvi ja jotenkin tuntuu, että nyt me oltiin niin kuin henkisesti valmiita tähän tänään, että kaikilla oli jotenkin semmoinen fiilis, että ei meidän mitään erityistä tarvitse tehdä, että tehdään vaan sitä omaa duunia ja se riittää kyllä ja tänään me tehtiin sitä ja korkealle se riitti, joten ei voi olla kuin tyytyväinen. Kiitos. Ja sieltä tuli maaliin sitten IFK Lidingön ankkuri Bachmann, ero kärkeen 11.44. Ja IFK Göteborgin kakkosjoukkue on kiinni sijassa 18, mutta Pan Kristianstad Haldenin kakkonen, Rastikarhut ja Jäärla uhkaavat. Eli siellä on 5 joukkuetta nyt pienillä eroilla tulossa seuraavina. Ja tässä sitten mitataan myös seuran tason laajuutta, mistä tulee paras kakkosjoukkue. Tampereen Pyrintö joka tapauksessa paras suomalaisjoukkue tänään 3. sija. Venla Harju, aika tiukkaa taistelua tuossa lopussa vielä kyllä käytiin siitä kakkossijasta. Kerro vähän, missä vaiheessa sä itse huomasit Göteborgin? Mä en nähnyt häntä kyllä missään vaiheessa. En mä tiennyt, että on niin tiukkaa, että siis todellakaan. Entäs nyt kun tiedät, että oli tiukkaa, miltä tuntuu? No, ei mulla siinä kyllä virheitä tullut. Ja yritin loppuun asti tulla niin kauan kuin pystyin, että ainoa taisi olla siinä
toka viikolla en meinannut sitä viitotusta huomata, mutta eihän siinäkään nyt niin kauan mennyt, että olisi saanut saraa kiinni. No teitä tietysti tiumilla voittajina pidettiin vahvana ennakkosuosikkina. Miltäs 3. sija Venloissa maistuu? No tosi hyvältä kyllä, että joukkuesuoritus oli hyvä ja me juostiin ilmeisen kovaa kyllä ykkösrastin jälkeen koko viestinä. Ja kerrohan vielä, minkälainen nelikko te olitte, miten sä kuvailisit noita muita? Siis tasainen nelikkohan ja meidät olisi voinut laittaa tosi moneen järjestykseen, mutta tämä oli varmasti hyvä järjestys ja meillä on kyllä kiva varmasti juosta seuraavallakin kerralla. Ei muuta kuin juhlimaan tätä. Kiitos. Ja paras kakkosjoukkue on Halden SK 19. Rastikarhut puikkasi siinä edelle. Mira Kaskinen toi Rastikarhut 18 maaliin. IFK Göteborgin 2. 20. Pan Kristianstad 21. Järla 22. Ja sitten isolla lähtönumerolla Malungs 14-20 ero kärkeen. Suomalaisista joukkoista voisi todeta sen verran, että meidän suosikit kyllä kaatuivat siihen aloitusosuuteen. Pyrintö maalissa selvästi vähemmän kärkeä perässä kuin ekan osuuden jälkeen ja samoin SK Pohjantähti, että niin kuin Venla tuossa sanoi, niin 3 viimeistä osuutta heillä ja myöskin Pohjantähdellä mennyt ihan kärjen vauhtia. Että kyllä suomalaisista joukkueista nyt sitten kun katsotaan lopputuloksia, näytti siltä, että Parkas IF, Paimio Rasti on ne yllätysjoukkueet, mutta kyllä se oli Lahden suunnistajat sitten loppujen lopuksi 10. sija. Kyllä. Ja täältä Jämsän retkiveikkojen ankkuri Merja Rantanen riemuitsee loppusuoralla. Jämsä 24. Hiisirasti 25. vartin verran jäivät kärjelle. IFK Muuras UK. Sitten Hiiden kiertäjät Jenny Patana maaliin. Vielä 27. Espoon suunta oli hyvin esillä meillä pitkään tässä lähetyksessäkin. Espoon suunta 28. Ja Linköpings ja täältä IFK Göteborgin kolmosjoukkue ja Emmi Jokela maaliin. Emmillä kanssa opinnot Göteborgissa ja siellä 30. IFK Göteborgilla 3 joukkuetta 30 parhaan joukossa. Ykkösjoukkue 2, kakkosjoukkue 20 ja kolmosjoukkue 30. Osuusajoista voisi todeta sen verran. Tulee Alexandersson oli minuutin nopeampi kuin Anne-Margarette Hausken Nordberg. Marika Teini 3. Minna Kauppi 4. Sekunnin nopeampi kuin Mari Ulausseen. Kamila Ulausseen. Anteeksi, Kamila Ulausseen. Eli oli kyllä Minnalta melkoinen tykitys tähän. Viesti lähti tosi hyvin käyntiin Haldenin osalta. Minkälaisia mietteitä sä oot ehtinyt käymään läpi tästä tämän päivän aikana? No olihan tämä aika vuoristorata, että tosiaan eka osuuden jälkeen näytti todella hyvältä, mutta ei mennyt kuin vartti eteenpäin, niin näyttikin todella huonolta. Mutta ihan hyvin sieltä sitten kuitenkin noustiin tämmöisellä niinku meikäläisen aika perussijoitus, että näitä on jo hyvä kokoelma näitä sijoja 4-6. No sä et oikein tykkää näistä ankkuriosuuksista, mutta miten se tänään sujui? No tänään oli itse asiassa oikein mukavaa, että suunnistus sujui ja vauhti tuntui ihan hyvältä. Että vähän harmittaa, että tuossa lopussa ei tullut ehkä tehty ihan parhaita ratkaisuja, tuo Hausken pääsi karkaamaan. Mutta ihan, on tää niinku mun ankkuriosuudeksi on tyytyväinen. Kiitos. Ja se himoittu voitto jäi Haldenilta ottamatta. Marika Teini joukkueen ankkuri ja Halden oli 6. Fredrikstad, IFK Göteborg, Tampereen pyrintö top 3, Alfta Ösa, Nydalens, Halden, SK Pohjantähti, Iktisa, UK Kåre ja Lahden suunnistajat top 10. Tässä on tuo kärkikymmenikkö. Ja
Maaliin on tullut 33 joukkuetta. Ensimmäiseltä osuudelta on tullut lähes 1700 joukkuetta. MS Parma, KV, Stura Tuuna, Lynx, Pargas IF, Paimio Rasti, IFK Lidingö, Rastikarhut, Haldenin 2 ja IFK Göteborgin 2 20 parhaan joukossa toisella sivulla. Ja täällä sitten Pan Kristianstadista IFK Göteborgin kolmosjoukkueeseen. Hyvin pienet ovat erot näillä keskenään. Joo, katsoin juuri viime vuoden tuloksia ja silloin 30 joukkue hävisi 20 minuuttia, nyt se on 16, eli kyllä tämä semmoista vähän, tai oli tasaisempaa, odotinkin, että tästä tulee tasaisempaa. Erityisesti tuo ankkuriosuus oli sinänsä mielenkiintoinen, että viime vuonna tosiaan Tuve Alexanders oli 5 minuuttia nopeampi ja 10. nopein hävisi jo 12 minuuttia ankkuriosuudella ja nyt siellä on Emmi Jokela on tässä vaiheessa hitain maalin tulleista ankkureista vain 8 minuuttia 41 sekuntia Tuve Alexandersen perässä. Että kyllä me voidaan odottaa miesten viestistäkin tasaista taistelua. Minna Kauppi, aika huippusuoritus ankkuriosuudella ja Lahden suunnistajat 9. maaliin, niin ihan joukkueen puolesta minkälainen tulos? No ihan super huipputulos. Hyvät tytöt, tuolla mä näin ensimmäisen kertaa tytöt. Ihan, siis tytöt juoksi ihan superhyviä ja niin paljon rupesi pelottamaan, että nyt mä joudun noiden isojen hevosten joukkoon, mutta ehkä mä sain voimaa siitä. Meillä oli Tiiumillasta, mä annoin meidän parhaille juoksen semmoisen kassi, missä lukee ole yksisarvinen hevosten joukossa, niin ehkä me oltiin se yksisarvinen hevosten joukossa. Sitä te varmasti olette, mutta hei, kyllä nyt itselläsikin vielä hyvin kulki. Minkälaisen arvosanan sä annat itselle fyysisestä vireestä ja sitten rastien löytämisestä? No siis tällä harjoittelulla niin fyysinen vire on 10, koska siis en edes halua sanoa kuinka vähän sitä todellista treeniä tulee, mutta niin kuin aktiivisen elämähän mulla on, mä touhun koko ajan jotain. Mutta sitten toinen on, että taidollisestikin oli kyllä ihan 10. Että tosiaan lopussa niin mä olisin varmasti taistellut noissa letkan kärjessä, jos mulla olisi vaan ollut vähän lyhyemmät hajonnat. Että yksin jouduin käymään pitkillä hajonoilla. Vai mitä selostaman pojat? Hei, kiitos Minna tästä. Tämä oli huippu alku tälle Jukolan viestille. Ei muuta kuin suihkuja sitten meille hommiin kommentoimaan yötä. Joo, kiitoksia. Terveisiä Ukolle. Joo, voin niin, kyllä alleviivata. Joo, se pitää paikkansa. Siinä vaiheessa, kun kärki tuli maaliin, niin nähtiin juuri, että Minna joutui sen viimeisen hajonan kiertämään hiukan pidemmän kautta ja jäi sen letkan hännille. Ja pitää ihan paikkansa se, mitä Minna sanoi, mutta ehkä siellä jossain vaiheessa on sitten ollut lyhyemmät hajonnat. Kyllä. Katsotaan vielä Kepsiltä tämä IFK Göteborg ja Tampereen Pyrinnön saapuminen tuohon 17 Hagströmille. Pieni koukku siihen. Ero 17 oli 15 sekuntia ja sen kyllä tuon eron olisi pitänyt säilyä, mutta siinä tuli vielä lisäksi sen leimauksen jälkeen Harjulla se pieni kupru, mutta toi ei vienyt Tampereen Pyrinnöltä kakkosia. Ei, mutta kertoo kyllä siitä, että ihan loppuun asti tässä piti suunnistaa. No kyllä. Jopa viitotuksella. Joo, sen verran nyt kuule poimin täältä taaempaa, että viime vuoden kakkonen Stura Tuuna siis oli tänään 13 ja viime vuoden kakkonen Göteborgin Majorna oli 34 ilman Wideriä, ilman Strandia. Ja siinä tuli lähes 20 minuuttia pataa. No se ei ollut yllätys. Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue 35. Kalevan Rasti 31. Ja nyt on 41 joukkuetta tullut jo maaliin tästä Venlojen viestistä, johon lähti matkaan yli 1700 joukkuetta. Ja lisää joukkueita tulossa maaliin. KV:n kakkosjoukkue 43. Ankkurina Ulrika Uotila, ero kärkeen yli 22. UL Norska kamppaili viime vuonna ihan kärkipäässä vielä. Oli 6. viime vuonna, mutta nyt tuli sija 44. Hausvirt oli Haldenin paidassa tässä viestissä ja Nigli ei ollut mukana. Ja Ekrolijaaren on vaihtanut Nydaleniin. Kyllä. Joten tässä vaiheessa nyt täältä selostamosta voimme kiittää teitä seurasta, mutta meillä on paljon tarjontaa. Ihan huomisaamuun asti tulee, joten pysykää kanavalla ja palataan sitten myöhemmin tänne selostamoon jälleen.
Näin jännittävä Venlojen viesti nähtiin täällä Kangasalan maisemissa, mutta todellakaan Jukola Herkku ei vielä lopu tähän. Kello 23 starttaavat sitten miehet tuonne metsään, mutta kuten olemme luvanneet, me olemme 24 tuntia Yle teidän seurananne Jukolan viestissä, joten me jatkamme tästä ihan saman tien Jukola tänään lähetystä. Paljon tunnelmia Jukolan kisakylästä, vähän lopputunnelmia vielä Venlojen viestissä ja muistetaan, että siellä on paljon naisia vielä metsässä kirmaamassa, joten sieltäkin sitten vähän lisätunnelmia, joten heitetäänpäs tuonne toiselle puolelle kisa-aluetta. Siellä on valmiina Sari, Sirkki ja Jarva.